Tervetuloa seuraamaan RTV:n yölähetystä. Tänään meillä onkin hyvin mukava ja tunnettu naisvieras. Hän on Maija-astrologi Päivi Kaskimäki. Tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia, Timo. Kiitos kutsusta jälleen. No eipä, tämä on minun puolella nämä ilo tässä tapaamisessa. Joo, tosiaan niin nyt näiden maailmantilanteiden vuoksi tehdään tällaista etälähetystä sitten ja minä olen täällä studiolla Väksyssä ja sinä olet sitten siellä Hämeen puolella kotona. Lempäälässä joo. Kyllä. Aivan, aivan. No, miten on päivät nyt mennyt? Oletko tässä eristyskaranteeni hommassa itse mukana siellä aktiivisesti vai oletko ihan niin muuten vapailla vesillä siellä? No, mähän teen tosi paljon muutenkin kotoa käsin töitä. Kun puhelimessa ja tietysti sitten paljon toimistohommaa tästä taustalla, niin luonnostaankin on paljon kotona. Että ei tämä hirmuisesti ole muutosta tuonut siihen. Tietysti niin kuin tapaamiset ja kurssit ja Maija-illat siellä sun täällä on nyt sitten toistaiseksi peruttu. Ja tänne on linnoittauduttu. Sain myös poikani tänne seuraksi tuolta Helsingistä, kun yliopistot meni kiinni, niin hän sitten on täällä, opiskelee ja me täällä kotikaranteenia, että kyllä me aika visusti täällä ollaan ja pakkaset täys ruokaa. No, se on ihan viisautta varautua, että se on ihan, ei tiedä koskaan, että kuinka kauan tämmöinenkin tilanne kestää, niin se on ihan hyvä olla varautuneena. Joo, lähdetäänkö ihan tähän asiaan, että mä olen sinua silloin tammikuussa 2018 niin haastatellut ensimmäisen kerran ja sen jälkeen, niin oliko näin ikästi, että sen jälkeen oli tässä luentosarjassa mukana? Miten tämä muuten meni? Se taisi olla viimeksi, me ollaan... Viimeksi oli luentosarja ja siitä oli sitten vielä todella pitkä aika, kun ensimmäinen haastattelu tehtiin. Joo, siitä onkin niin kuin monta vuotta, mutta joo, tammikuussa me nähtiin ja oli muuten Maija-kalenterissa pikkusen samankaltaiset uuden käynnistelyenergiat silloinkin, kun me viimeksi nähtiin ja 2018 tammikuussa ja silloin oli vähän samankaltainen syklin vaihe kuin nytkin. Kyllä. Tuli tänään mieleen, että silloinhan Brexit oli jotenkin kuumimmillaan ja siellä esimerkiksi Englannissa joku yritys jo lanseerasi tällaisia hengissä selviytymisruokapaketteja Brexitistä, niin nyt me ollaan samankaltaisessa tilanteessa, että jälleen jemmataan ruokaa ja varustaudutaan johonkin, että jännä, miten tämä syklisyys toistuu itse asiassa niin kuin näiden meidän sessioiden myötä samalla kuin myös maailman tapahtumien myötä. Kyllä vain, kyllä vain. Tässä mainitsitkin itse asiassa, kun aloitettiin tämä haastattelu niin tässä aikaisemmin, että nyt on yhden jakson loppu niin kuin tässä Maija-kalenterin mukaan menossa. Joo, Maija-kalenteri Tzolk'inhan on tämmöinen, kun nyt vilautan, joo, ruudukko, jossa yksi ruutu on aina yksi päivä. Et sitä seurataan niin kuin numero ruutu päivä kerrassaan. Ylhäältä alaspäin numerojärjestyksessä jokaisella päivällä on numero, niin tässä on 260 päivää, eli se on noin 9 kuun kiertoa, ja yksi sen tärkein sykleistä ilmeisesti onkin jo muina sille Maijoillekin ollut, että se on niin kuin uuden elämän gestaatioajan sykli, rytmi täällä maapallolla, ja tänään tosiaan, nyt kun me tätä tehdään, niin me ollaan täällä viimeisessä ruudussa. Kyllä vain. Päivä 260, keltainen kosminen aurinko. Maija-opettajani Anneli Leivo on tehnyt tällaisen värillisen Tzolk'in kalenterin ja siellä lukee tänään, että läsnäolossani versoaa rakkaus. Mm-hmm. Aivan. Onko näillä
näillä tavallaan näillä sykleillä aina joku teema, niin kuin tässä Maija-kalenterissa, että niin kuin esimerkiksi tämä mennyt 260 päivää, niin oliko siinä joku tietty teema ja onko tällä uudella syklillä nyt tulossa myöskin joka teema? Miten ne menee? No siellä on tosi monta erilaista sykliä. Se on siis moniulotteista ajan seuraamista, että siellä ei ole pelkkä yksi sykli menossa. Itsessään koko kalenteri on tietysti se 260 päivää, mutta siellä menee sitten 13 päivän aaltojaksoja. Ja huomenna, kun lähdetään päivään numero yksi jälleen jonkun uuden syntymän äärelle, synnyttämään itseämme ja elämäämme uusiksi, niin ollaan lähtöruudussa jälleen huomenna. Täällä on 20 tällaista 13 päivän aaltojaksoa, ja jokaisella aaltojaksolla on oma vartija. Ja jos nyt ajatellaan tästä 13 päivää taaksepäin, niin tämä on ollut keltaisen tähden aaltojakso, jossa tähti on tuonut sinne omat laatunsa, rauha, rauhoittomuus, mielenrauha, mielenrauhattomuus, arki, koti, tähtiyhteydet, kaikki hyvinkin moniulotteinen laatu, jo pelkästään se keltainen tähti. Huomenna lähdetään punaisen lohikäärmeen aaltojaksoon, ja lohikäärme on aina semmoinen uutta synnyttävä muinaisille majoille imiksi tai atsteekeille, jotka tuntuu olleen tässä mukana tekemässä tätä atsteekit, maijat, toltekit, niin huomisen päivän lohikäärmeen jumaluuden teemoihin liitetään sellainen jumaluus, josta kaikki elämä saa alkunsa tällä planeetalla. Ja siellä on niin kuin semmoisiakin jumaluuksia, jotka liitetään krokotiiliin, piikikkyyteen, mutta sellaiseen niin kuin huolehtivaisuuteen omasta jälkikasvusta. Mm-hmm. Ja toki sitten joku niiden jumalista oli tällainen hyvin radikaali tapaus, joka veti maapallon jostain syövereistä ja syvyyksistä brutaalien ja järisyttävien ja pelottavien väkivaltaistenkin tapahtumien saattelemana. Ehkä se kuvaa myös sitä, että uusi syntyy joskus hyvinkin rajuissa ääriolosuhteissa. Mutta kaiken kaikkiaan lohikäärmeen teemoilla lähdetään niin kuin jälleen jotain ihan uutta synnyttämään, jossa tosi vahvassa roolissa on se, että vaikka et tiedä, niin siedä. Niin. Eli jollakin tavalla niin kuin jotain uutta, jotain aika. Jos ei muuta, niin aika asettaa erittäin positiivisia, vahvoja päämääriä omaan tulevaisuuteensa. Se, mitä tällä kierroksella ja loppuelämässäänkin haluaa ilmentyvän, niin vaikka nämä ulkoiset olosuhteet ovat tällaiset, niin nyt vaan luotetaan, että se, mistä voi unelmoida ja mitä päämääriä asettaa, niin se voi jonain päivänä toteutua. Ehkä nopeammin kuin me uskotaankaan. Kyllä. Ja onko näissä kalentereissa niin kuin nähtävissä, kun puhutaan Maija-astrologiasta, niin nähtävässä tällaiset ajanjaksot elämässä ja maailmassa, mitä niin kuin esimerkiksi nyt käydään lävitse, että pystyykö sieltä näkemään tavallaan tämmöisiä tietyllä tavalla tämmöisiä katastrofaalisia tilanteita, mitä esimerkiksi tämä koronavirus nyt edustaa? No, ei niitä suoraan pysty sillä lailla etukäteen ennustamaan, mutta kun sitä seuraa, niin saa ymmärryksen tietyille tapahtumille, että tässä niin kuin ollaan siinä syntymän alkuhetkillä, niin nyt kun havainnoi sitten siitä perspektiivistä tätä ympäröivää maailmaa, niin ymmärtää, että miten tärkeä syntymä synnytyskierros tässä on käynnistymässä, ja että tämä on selvästi niin kuin paljon pidemmässä juoksussa kuin vaan niin kuin tämän 9 kuukautta. Siinä on, mä sanoisin, että jollakin tavalla kalenterithan, voisiko sanoa, että nollaantui 2012. Että siellä loppui se pitkä sykli, long count, jonka aika fraktaali tämä Tzolk'inkin on. Pitkä lasku kalenterissa, me ollaan tässä lähtöruudussa koko ihmiskunta vuoteen 2032 asti. Ja me ollaan huomenna samankaltaisessa ruudussa, samankaltaisessa energiassa. Ja jos mennään long count-kalenterin mukaan, niin
silloin yksi kierros tätä kalenteria 5125 vuotta, niin silloin 5125 vuotta sitten Jose Arguelles kuvasti, että tämä ensimmäinen reilu 300 vuotta oli tähtisiementen kylvämisen aika, eli jonkun hyvin uudenlaisen energian tietoisuuden laskeutumista tänne planeetalle. Ja tietenkin se kaikki, mikä meidän kehoissa ja muistissakin tässä nyt aktivoituu, että tämä on ollut hyvin moniulotteinen jakso tällä hetkellä, että nuo ulkoiset paineet on mitä on, mutta ihmiset hyvin vahvasti herkät, energiaherkät ihmiset kokee nämä muutokset nyt kehossa ja tietoisuudessa ja vahvoina psyykkisinäkin juttuina. Kyllä, voin kuvitella tämän asian kyllä hyvin, koska tuleeko se, onko sulla siellä auki joku netti? Ei, kännyköitä täällä kyllä pyörii. Joo, okei. Kuuluu vaan tuo oma ääni sieltä läpi hieman, niin ihmettelin vaan sitä. No anyway, niin voidaan lähteä tähän Maya-astrologiaan hieman syvemmin, pikkasen myöhemmin. Lähdetään nyt tässä pohtimaan sitä, että mitä ihan siinä ensimmäisessä haastattelussakin, eli miten se sun tarina alkoi. Täällä on varmasti aika paljon myöskin sellaisia ihmisiä, jotka eivät sitä ensimmäistä haastattelua nähnyt, niin voisit oikeastaan niin kuin lähteä kertomaan vähän sitä sun omaa tarinaa siitä, miten tälle tielle olet päätynyt. Okei. Mä olen syntynyt perjantai 13. päivä marraskuisen pimeänä yönä. Maja-kalenterissa luku 13 on hirmu tärkeä, että sain vahvistuksen sitten myöhemmin, että miksi olen aina tykännyt numerosta 13. Punkaharjulla iltatähtenä perheeseen, jossa oli jo 5 lasta ja itse asiassa vanhin sisareni odotti samaan aikaan lasta, kun mä synnyin, että puolivuotiaana pääsin jo tädiksi sisaren tyttärelle. Ja mehän sitten oltiinkin niitä parhaita leikkikavereita siinä. Kyllä mä jo lapsuudessa, se lapsuuden koti on edelleenkin siellä Punkaharjulla maailman kauneimmassa maisemassa mielestäni. Kyllä. Mutta että sitten kyllä nuoruuteni asuin Mikkelissä ja pääkaupunkiseudulla asuin vuosikymmeniä. Nyt täällä Tampereella Lempäälässä ollut jo yhteensä sitten toistakymmentä vuotta. Mutta että silloin lapsena mä muistan, että mulla oli niin sanottuja mielikuvitusystäviä. Ja mä muistan niistä meidän tapaamisesta sen, että ne oli äärimmäisen niin kuin tärkeitä ja merkittäviä. Ja jälkeenpäin sitten aikuisella iällä ymmärtänyt, että ne on ollut semmoisia tähtisaattajia, jotka on käynyt jollakin tavalla. Mä ymmärrän, että ne kävi auttamassa, tuomassa sitä NS-tähtiravintoa ja auttamassa niin kuin siirtymään tänne maapalloelämään. Ja nyt vanhemmiten mä oon oivaltanut, että se koti-ikävä ja se kaipuu jonnekin kauaksi, mitä ei löydy koko maapallolta, niin kyllä se on noihin tähtimaailmoihin. Että ne mielikuvitusystävät olivat ihan selvästi hyvin todellisia olentoja minulle silloin. Kyllä se aistit ja näkeminen ja intuitiivinen tietäminen on se selvä tietoisuus, selvä näköisyys ollut jo silloin. Sitä ei ole vaan osannut selittää ennen kuin sit tuli tähän maailmaan ja sai sen selityksen, että ai jaa, tätä kutsutaan tuolla nimellä. Oliko sulla vanhemmissa tällaista niin kuin henkistä ajattelutapaa tai uskonnollista tai jotain tähän viittaavaa, että mistä olisi tullut vähän tämmöistä niin kuin viitteitä tähän ajatusmaailman muodostumiseen? Hyvin uskonnollisia olivat. Äitini varsinkin. Se, että musta oli hienoa, että mun äiti sitten, vaikka en muista, että hän erityisesti olisi niin kuin asiasta kauheasti puhunut, mutta hän oli selvästi hyvin semmoinen niin kuin käytännön intuitiivinen, ja muistan hänen kertoneen niin kuin omista ennen unistaan, ja,
Ja kyllä se hänellä oli se jonkunlainen käytännön ymmärrys siihen, että antaa nyt tuon lapsen pitää nuo mielikuvitusmaailmansa ja katetaan niille sen mielikuvituskavereille tähän pöytään lautaset. Että se jollain tavalla niin kuin on saanut pitää sen asian ja kyvyn auki itsellään ilman, että sitä on totaalisesti tyrmätty. Mutta että kyllä sitten noista vanhemmista sisaruksista joistakin on välillä niin kuin havainnut sen, että on ollut jollakin tavalla erilainen. Mm-hmm. Ja myös havaitsin sen koulussa jo ihan ekaluokalla. Oli sellaista ihmekiusaamista ja teini-ikäisenäkin oli kiusaamista, että älä kato muuhun, että sun silmissä on jotain. Eli niin kuin tällaisia muistikuvia, niitä varmaan oli paljon enemmänkin, mutta siis niitä ei niin tarkkaan enää muista. Mutta että joku semmoinen energia, joka on herättänyt ympäristössä jo sieltä lapsuuden kodista asti niin kuin semmoisen ärsytyksen tai ehkä se on pelkoa, joka on purkautunut tyrmäämisenä tai kiusaamisena tai sellaisena. Niin kuin ihmiset yleensä reagoi kaikkeen outoa, että kun ei tunnista, niin sit sitä kiusataan tai vähätellään tai yritetään pienentää se. Et kyllä mä oon tässä matkan varrella paljon nähnyt unia, saanut hyvin vahvoja unia, jotka on muistuttanut mua avaruuskohtaamisista ja sellaisista asioista lapsuudessa. Ne on selittänyt mulle tosi paljon jotain käsityksiä ja jotain kokemuksia ja niin myös se että niin kuin on oivaltanut, että kun puhutaan esi-indikoista eli indikoaikuisista, niin kyllä mä tunnistan itsestäni sitä sellaista indikoenergiaa, joka jollakin tavalla edustaa jo sitä uutta tietoisuutta, mitä nämä nyt syntyvät lapset on aivan niin kuin, ne on jo täynnä, ne on jo niin kuin kultaisessa kehossa, ne on täydellä tietoisuudella, mutta me esi-indikot ollaan tultu pioneerina vähän raivaamaan tietä ja olemaan erilaisia, ja siihen esi-indikoenergiaan liittyy semmoinen herkkä intuitiivinen psyykkisyys, tosi vahva sisäänrakennettu oikeudentajuisuus, ja sitten myös vähän semmoinen soturienergia, että noustaan barrikaadeille puolustamaan myös heikompia, ja ei anneta periksi niistä oikeaksi kokemistaan asioista, jos huomaa väärinkäytöksiä tai epäoikeudenmukaisuutta. Että se on niin kuin rakkautta, mutta myös niin kuin sellaista soturienergiaa. Mm. Mä tässä kohtaa kysäsen hieman siitä, että kun mainitsit tästä indikosta ja esi-indikosta ja mistä nämä tulee nämä tämmöiset, niin kun mä oon kuullut näistä niin monta vuotta jo sieltä 90-luvulta asti näistä indikolapsista ja kristallilapsista ja muista, mutta mihin se oikeastaan niin kun pohjautuu tämä niin kun näiden tämmöisten niin kun jalokivien niin ja värejen luokittelu lapsiin? Niin, se on varmaan saanut alkunsa kanavoinneista. Ja näkijöistä, jotka on alkanut niin kuin havainnoida, että siinä nyt en jäisi kiinni näihin vuosilukuihin, mutta annetaan nyt joku niin kuin rakenne, että pystytään hahmottamaan, niin että siinä 90-luvun kieppeillä, 90-luvulla, 2000-luvun alkupuolellakin, että se, mutta sanotaan, että 90-luvulla about rupesi syntymään lapsia, joiden kenttä oli täysin indigo sininen, aurakenttä. Ja auratransformaatioissahan sitä on kuvattu myös niin, että heillä on vain kolme chakraa, että siellä oliko siellä kolmas silmä ja kurkku ja sydänchakra. Ja sitten 2000-luvulla alettiin siirtyä tällaiseen kristalliseen aurakenttään. Ja jos ajatellaan kristallilapsia, niin hehän on hyvin erilaisia kuin esimerkiksi indikot. Ja nyt syntyvät vaavelit on sitten kultaisessa kehossa, hyvin niin kuin kultaista valoa, sitä uuden ajan tietoisuusrotua. Et voisiko sanoa, että nämä aurakenttien kautta tai näiden kuvauksien kautta voi jollakin tavalla hahmottaa tätä ihmisrodussa tapahtunutta evoluutiota, joka on ollut tosi nopea. Ja tästähän on puhuttu 2012 teemoissakin, että
me ollaan aitiopaikalla seuraamassa ihmisrodun evoluutiota. Et me ollaan menossa niin kuin todella pikakelauksella vanhasta, tosi muinaisesta ihmisrodusta. Mehän ollaan tosi vanha rotu tällä planeetalla, niin johonkin hyvin uuteen. Ja siihen liittyy tämä sydäntietoisuus ja uuskultainen aikakausi ja nämä nyt syntyvät sielut. Mutta että mä itse mun työssä, mulle, nämä on mun henkilökohtaisia näkemyksiä. Joo, ja toki kohta löytyy kirjoja ja kaikkea, mutta että näille molemmille niin löytyy, esimerkiksi omassa työssään nähnyt ihmisissä, että se aurakenttä tai se olemus on semmoinen esiintiko. Ja sitten siellä on myös esikristallisia. Ja esimerkiksi esiindikoenergian mä liittäisin, sanotaanko siellä, kun oli hippiliike, laapiis ja kaikkea, niin mä luulisin, että silloin on niihin, siihen esimerkiksi liittyy tämä esiindikoaika, että siellä on joku uusi sieluperhe pamahtanut tänne planeetalle ja alkanut tekemään tätä työtä. Sitten musta tuntuu, että ne, jotka ainakin mun koulussa istu siellä tarkkailuluokalla, kun ne ei sopeutunutkaan enää vallitseviin oloihin, kun ne olikin niin kuin kyseenalaisesti ja tosi fiksuja, eikä ne pysynyt paikallaan, ne oli niin kuin ylienergisiä, vähän ADHD-tyylisiä, niillä oli energiaa jo enemmän. Mm-hmm. Ja ne ei enää hyväksynyt kaikkea. Niin sitten syystä tai toisesta, toki niitä on monia muitakin, mutta siellä nyt sitten pistettiin tarkkailuluokalle tai nurkkaan seisomaan tai monet esiintikot on syntynyt tosi haastaviin olosuhteisiin, että ne on niitä tosi hioutumattomia timantteja, joita ei ole saanut enää sullottua tähän samaan muottiin, mihin peruskoulu yrittää vetää ja maailma meitä kaikkia. Kun mainitsit tästä, että se on oikeastaan vähän niin kuin auroissa tämä väri niin kuin indiko tullut ja muussa, onko se myöskin niin kuin näiden kristalli ja sitten tämä kultainen, onko sekin niin kuin tavallaan auroissa näkyviä väriä, josta tavallaan sen tunnistaa? Ja taas toisaalta se, että oletko sinä auran katsoja? No mä en sillä lailla itse asiassa suoraan niin kuin katso auraa, mutta se välittyy mulle niin kuin hyvin selkeästi. Ihmisestä välittyy tosi helposti silloin, kun hän tulee katselmukseen tai tavataan, tai vaikka olisi puhelinkatselmus, ehkä puhelimessa joskus helpomminkin. Tulee sen ihmisen värit. Ja ne varmasti on osittain sitä auraa tai ne on sen ihmisen värähtelytasoa. Mä aistin vaan tai mä tiedän, se energia tulee sieltä läpi tietyn värisenä. Ja se on mulle se merkki, että se kuvaa ihmisen luonnetta. Ja sitten kun mä näitä kertoilen näitä kuvauksia, niin sitten ihminen tunnistaa niistä kyllä itsensä, että se on jännä. Se on sitä selvää tietä, mistä, jossa näkö, aisti ja kuulo ja kaikki niin kuin muodostuu yhdeksi. Että niin. Kyllä sitä varmaan joku voisi kutsua auran katsomiseksi, mutta ei ehkä sillä tavalla, kuin miten se perinteisesti mielletään. Että enemmänkin tämmöistä selvätietoisuutta, jossa on ajatus, tunne ja sitten niin kuin tämmöinen tieto läsnä. Joo, kyllä. Kyllä. Mulle tuli tarve vielä vähän kertoa siitä, että kun mainitsin esiindikoiden aurarakenteesta, niin näillä kristallisilla tuntuu olevan enää pelkästään se sydänchakra. Että ainakin mulle välittyy vaan semmoinen hyvin kristallin kullankeltainen niin kuin energia kristallisista tai esikristallisista ihmisistä. Ja sitten kultaiset tulee hyvin, hyvin voimassa. Ja sen värin ja sen valo aurinkoenergian vaan sieltä aistii. Tarkoittaako tämä jotenkin tälle niin kuin ei kirjaimellisesti tasolla vaan niin kuin enemmän niin kuin tälleen kuvannollisesti, koska on puhuttu myöskin sitä, että tavallaan nämä chakrat, mitä on niin kuin juuri chakrasta ylöspäin, niin niillä on myöskin terveydelliset vaikutukset, että jos vain yhtä chakraa käyttää, niin tuleeko siinä terveysvaikutuksia sitten muuhun osaan kehoa? Niin, en tiedä, voiko se mennä noin suoraan yksi yhteen. Toisaalta sittenhän on myös näitä näkemyksiä ollut jo vuosien saatossa pitkän aikaa, että tähän 2012 tematiikkaan, kun vanha maailma nyt on kuolemassa pois
ja uutta tässä synnyttelemme. Ja huomenna oikein, niin kuin, voisiko ajatella, että just kulminaatiopäivä, toki se on ongoing process, eli siis niin kuin jatkumo. Että eihän se minkään yhteen päivään tai vuoteen rajuta. Me on 7 vuotta tultu sieltä 2012 teemasta. Niin nyt ollaan lähdössä tosi toimia. Nyt niin kuin ihmisrotukin sit muuttuu ja ne muutokset näkyy. Niin tähän muutokseen on liitetty myös se, että meidän kaikki chakrakeskukset alkaa liukua yhdeksi ja meille tulee, että me oltaisiin vaan sydänchakraa enää jäljellä. Sehän on mielenkiintoista. Niin, että et mitä sitten tapahtuu meidän juurichakralle ja sinne maatähdelle ja meidän energiakeskuksille, että muuttuuko ne tai liukuuko ne, vai tarkoittaako tämä sitä, että me ollaan siirtymässä niin kuin korkeammin värähtävälle oktaaville, jossa me ehkä tarvitaan enää samanlaista energiarakennetta, en tiedä. Eikä tiedä oikein, että tietääkö kukaan näitä, mutta että jonkunlaisen aavistuksen siitä tietyllä tavalla saa, että kun tuntuu, että kun katsoo nyt näitä uuden vastasyntyneitä tai leikki-ikäisiä lapsia tai jo monia niin kuin puberteettia lähenteleviä, niin siellä mennään sydämellä. Mm-hmm. Siellä tehdään kaikki niin kuin niin sydämellä ja kaikki on yhtä. Et me vanha kaliberi-ihmiset saatetaan ajatella yhtä, toimia yhdellä tavalla, tuntea ihan eri tavalla ja puhua neljännellä tavalla. Eli meissä voi olla tällaista niin kuin sekavuutta, joka näille lapsille on itse asiassa aika haastava, koska ne ei ymmärrä sitä, että miksi, kun ne näkee jo meidän läpi, että miksi toi puhuu ihan eri juttuja kuin mikä se oikeasti on tuolta sisältä. Mutta kun katsoo näitä uusia lapsia, niin kyllä se missio siellä, se olemisen, tekemisen meininki, että siellä on kaikki on yhtä ja kaikki tulee suoralla tietämisellä. Hyvin niin kuin vahva ohjeistus, ikään kuin hirmuisen vahva tieto sisällä, että mitä mä oon tullut tähän elämään tekemään, kuka mä oon ja millä tavalla ilmaisen itseäni, niin on hirmu omassa voimassa ja valta-aitous. Et ehkä siitä voi päätellä, että voisiko se näkyä just tällaisena sit se sydänchakraan liukuminen. Mielenkiintoinen ajatus sinällään ja se, että monissa traditioissa ja uskonnoissa ja muissa puhutaan siitä, että on tulossa tällainen niin kuin uusi aika ja on tulossa 1000-vuotista valtakuntaa, on tulossa yleisnousemusta ja tavallaan niin kuin siihen samaan suuntaan viittoavia niin kuin asioita ja tavallaan se, että jos puhutaan tämmöistä ylösnousemusprosessista, niin tuleeko näissä, onko näissä maijakalentereissa tai ylipäänsäkään tämmöisissä niin nähtävissä näitä asioita vai onko se ainoastaan sitten näissä pyhissä teksteissä tai muissa? Niin, kyllähän mä sanoisin, että kyllä se tieto varmaan on riipin raapin ympäri tätä planeettaa ja ehkä se, josta se varmin tieto löytyy, on varmasti nämä alkuperäiskulttuureiden säilyttämä tieto eri puolilla maailmaa. Et ikään kuin se olisi jaettu eri paikkoihin ja maorit ja intiaanit ja monissa muissa alkuperäisväestössä. Meidän omat saamelaiset ja maijat, jotka vielä on siellä jäljellä, erityisesti Guatemalassa, kaikki tallentaa sitä tietoa sen oman mytologiansa kautta ja sillä omalla sanotuksella, mutta jos oikein haluaisi löytää jotakin tyhjentävää, niin varmaan pitäisi suunnata sellaiselle alkulähteelle ja mitä siellä on sitten tallessa. Että niin vaikea sanoa, että edelleenkin just se, että voiko ennustaa tulevaisuutta, mutta kyllähän se jostakin sieltä vanhasta tiedosta tulee, kuten nyt esimerkiksi maijoilta, jota mä seuraan, että tämä planeetta kulkee syklisesti, täällä on omat kehitysspiraalit ja omat kehityskaaret, ja ne on lyhyempiä ja pidempiä ajanjaksoja, ja sen vuoksi se 2012kin oli niin merkittävä, että siellä oli ehkä sitten niin kuin 5 kertaa 5125 vuotta, ja että se
se tarkoittaa sitä, että jotakin hyvin uutta tässä kohti nyt täällä olemme sitten synnyttämässä. Ja mä en tiedä, tarviko olla mitenkään erityisen esoteerisesti tai henkisesti edes suuntautunut, kun katselee tätä meidän ympärillä olevaa maailmaa ja näitä muutoksia, mitä täällä on. Että oikeastaan sitä tietoa ei varmaan tarvitse hakea muuta kuin alkaa seurata uutisointia, maailman tapahtumia, näitä planeetan luonnonmullistuksia, lapsissa näkyvää muutosta, itsessä tapahtuvaa muutosta, niitä aistien avautumista ja joku sisältä nouseva tarve alkaa niin kuin tehdä asioita eri tavalla, löytää rakkaudellisia hyvinvointiin tähtääviä ratkaisuja, yhteiskunnan rakenteita järisytetään. Esimerkiksi mä näkisin, että tämä korona on yksi niistä, tai ehkä on pystynyt etukäteen ennustamaan, mutta joka nyt esimerkiksi on vaikuttanut siihen, että se monta vuotta on puhuttu, että mitä tapahtuu maailman pörsseille tässä. Ja mä itsekin oikein odottanut, että mitä helmikuussa tapahtuu. Kun sitä on nyt niin vuosi sitten on tosi tiukasti itsekin odottanut tutkia, että niin tullut kysymyksiä, että mitä tapahtuu helmikuussa 2020 maailman pörsseille. Nyt en tiedä, katsotaan. Mutta mä jotenkin odotin, että joku pysähdys tai pudotus tulee. Niin ei sitä olisi voinut tietää, että se nyt tulee tämän koronan kautta, mutta tulihan se sieltä notkahdus melko lailla. Kyllä, ja mikä erityisen mukavaa huomata tässä notkahduksessa on se, että heti luonto alkaa voimaan paremmin, kun me pikkasen vähän laitetaan jarruja tähän yhteiskunnan kulutusmeininkiin ja tähän, että luonto voi paremmin kuin... Joo, siis eihän mikään eläimet, muurahaiset tekee pesäkekojansa ja eläimet elää, mutta ne elää yhtä tämän planeetan kanssa. Et eihän mikään täällä muokkaa ja muovaa ja kuluta tämän planeetan resursseja ja samalla saastuttaa, mutta on ihminen. Kyllä. Mitä sinulle, Päivi, merkitsee niin kuin tavallaan tämä tämmöinen ylösnousemus, mitä nämä niin kuin jotkut kulttuurit puhuu? Minkälaisena sinä näet tämmöisen ylösnousemuksen? Mitä se sulle niin kuin tarkoittaa? Meinasin sanoa, että siinä tulee tosi nälkä, koska varsinkin viime aikoina nämä jotakin tapahtuu kehollisesti, fyysisessä kehossa, mutta myös tässä psyykkisessä taajuudessa, ja se oikeasti vie tosi paljon energiaa. Väsyttää ihan valtavasti, tosi paljon voisi nukkua, ja samaan aikaan tosi nälkä, että tuntuu, että tarvii ruokaa tankata vähän väliä. Ja ehkä siinä on myös just tämä, että jos meidän sakratkin muuttuu, niin me tarvitaan jotain kautta se maadottuminen. No, sehän on yksi keino. Ylösnousemus, niin ennen kaikkea mulle se merkitsee sitä, että se tapahtuu täällä maapallolla. Että me ei olla lähdössä täältä mihinkään, kun me ollaan, mikään ei ole tulossa hakea meitä pois, niin kuin, että huusteet, nyt pelastetaan joku pieni valkoinen ryhmä sieltä tänne korkeampaan tietoisuuteen, vaan me käydään sitä täällä joka ainoa tämän planeetan ihminen. Tiedosti tai ei tiedostanut, niin me käydään sitä läpi kukin omalla tavalla. Ja siihen liittyy nämä erilaiset aistien herkistyminen, tinnitys, silmien reagoiminen valolle, silmän oirehtiminen, kuuloaistin oirehtiminen, erilaiset asiat alkaa, äänet ärsyttää, vääränlaiset kovat äänet ärsyttää, herkistyy ihmisille, energioille, varsinkin niin kuin isojen kauppakeskusten ja muiden energioille, herkistyy aistimaan tuon kollektiivisen kentän, joka täällä maapallolla nyt on aika hässäkässä. Alkaa aistia niin kuin muiden tunteita, pelkoja sieltä kollektiivinkin kautta lähipiirin ihmisissä. Telepaattisuus lisääntyy, sä enemmän ja enemmän niin kuin vaistovaraisesti ohjaudut synkronismissa oikeaan paikkaan. Intuitio on siinä mukana ja ilmeisesti aivoissa tapahtuu muutosta, jossa meidän vasen ja oikea tasapainottuu, että me oltaisiin enemmän niin kuin yksi aivosia.
meidän haju- ja makuaisti saattaa muuttua, meidän just mieliteot, ruokailu, elämäntavan muutos, halu hiljentyä, kaikki sydämellisyys, hyvinvointi nousee tärkeäseen rooliin, tulee hyvin erottelukykyiseksi kaiken epäaidon kanssa. Ja tuntuu siltä, että on niin kuin keventynyt. Mm. Että jotenkin värähtelee kehollisesti korkeammalla oktaavilla ja sen takia haluaa syödä puhtaampaa ruokaa ja olla lähempänä maata ja luontoa ja mietiskellä, meditoida, joogata. Kaikki semmoinen niin kuin kehollinen ja psyykkinen itsen hoitaminen tuntuu vahvistuvan, jotta kuin alitajuisesti haluaa avata sitä taivaskanavaansa. Ja sitten vaan värähdellään keveämmällä ja keveämmällä, korkeammalla oktaavilla. Eli me niinku kevennytään. Kyllä. Ja onhan näitä tuntemuksia, oireita ja kokemuksia vaikka kuinka paljon, mutta nämä on nyt varmaan niitä yleisimpiä. Väsymys on tietysti yksi semmoinen, että se tulee semmoisina jänninä aaltoina. Että välillä on niin kuin, tuntuu, että saattaa olla valvoo jonakin yönä tai jollakin ajanjaksolla pystyy valvomaan tosi paljon, ei välttämättä tarvii unta ja vireystaso voi olla paljon parempi kuin hyvin nukutun yön jälkeen joskus jopa. Mutta sitten tulee niitä aikakausia, että voi niin kuin 12 tuntia nukkua putkeen ilman varikkokäyntejä ja niin kuin, ilmeisesti uniajassa tapahtuu paljon sitten sitä työstöä ja että niitä akkuja ladataan välillä ja välillä sitten mennään niin kuin Duracellin lailla. Ja varmaankin se unenaikainen tietoisuuskin tulee selkeytymään. Joo. Ja se, mikä tässä nyt on sitten yksi hyvin konkreettinen asia, on se, että aika nopeutuu. Kaikki on varmaan jo tehnyt sen havainnon, että niin kuin yksi ihminen sanoi, että viime kesä meni tosi nopeasti. Mutta niin yksi päivä saattaa, viikko tuntuu, niin kuin, että siihen, se mennä hujahtaa näin. Toisaalta niin kuin, valtavasti voi tapahtua yhden viikon aikana. Että kaikkea tapahtuu, informaatiota, muutoksia, isoja mylläköitä, kaikkea voi tapahtua lyhyessä ajassa. Et viikon tapahtumat voi tuntua, niin kuin siinä olisi puoli vuotta mennyt. Jossain vanhan muistin mukaan. Ja välillä tuntuu, että se aika loppuu kesken ja ei kerkeä mitään ja koko ajan juokset sen kanssa kilpaa. Ja sen takia se nyt hetkessä eläminen, kun pystyy tekemään yhtä asiaa kerrallaan, niin se aika venyy. Ja sitä onkin yhtäkkiä. Moni on havainnut sen, että kun katsoo kelloon, niin se välillä niin kuin tuntuu, että se tekee sellaisia tunnin loikkauksia 5 minuutissa. Erityisesti tänään. No just niin. Mutta oikeasti samankaltaisia semmoisia havaintoja, että niin kuin ikään kuin kesäaika olisi siirretty ja tuntui, jos haukattu meiltä Vekka, niin se voi olla se havainto tuosta kelloraksutuksesta vähän samanlainen muuloinkin. Sitten joskus tuntuu, että hei, miten se vasta, että tässä on nyt jo tunti mennyt ja nyt tuon mekaanisen kellon mukaan onkin mennyt vaan ehkä vartti. Että se ajantaju ja ajantaju kaiken kaikkiaankin, meidän suhtautuminen aikaan, se muuttuu. Ja se ajan nopeutuminen on yksi isoimmista asioista. Se on oikeastaan ehkä se, joka tätä ylösnousemusprosessia tahdistaa, joka aiheuttaa sen. Ja maijathan oli ajan mestareita. Ja ne on tiennyt, milloin täällä on mitkäkin aikaikkunat ollut mihinkin päin auki ja kohdannut sen ilmeisesti juuri tähän Zolkin kalenteriin. Ja kun aika nopeutuu, synkronismi eli ennustamattomuus lisääntyy. Ja me ollaan niin kuin menossa siihen nollapistekenttään, jossa niin kuin aika ja avaruus yhtyy ja kaikki on nyt. Ja sen takia me ei enää muisteta asioita. Voisiko sanoa, niin kuin hyvä läheinen ystäväni tänään mulle viestitti, että ihmiskunnan muisti on nyt nollaantumassa. Et ikään kuin meidän koko muistikenttä oltaisiin niin kuin delayed, tyhjäämässä. Kovalevyt tyhjäksi ja tässä ollaankin synnyttämässä jotain ihan uutta.
Ja me ei voida mennäkään siihen enää sillä vanhalla tiedolla. Ja sen takia nämä lapsukaiset ei selvästikään lähde enää sitä vanhaa toteuttaa, vaan ne mennä pyyhkäiseen niin kuin kohti tulevaisuutta, jossa niiden missiot odottaa ja he synnyttää tätä uutta maailmaa. Mutta vielä ajan nopeutumisesta se, että kun se synkronismi kiihtyy, aika nopeutuu, suhtautuminen aikaan, ajantaju häviää, muisti pätkii, ikää katsomatta, kun turha pyyhkiytyy pois, niin se lisää sitä, että enemmän mennään siinä flowssa, synkronismissa, jossa kaikki vaan niin kuin loksahtelee paikalle ilman sen suurempaa suunnittelemista. Ja aika kun muuttuu, niin sitten se on, aika on se, joka erottaa todellisuudet toisistaan, eli rinnakkaiset maailmat. Kyllä. Niin sehän tässä nyt on sitten avautumus. Meidän tietoisuus liukuu sinne toisiin todellisuuksiin jo helpommin, sinne nuusfääriin tai ajattomaan aikaan. Ja sen vuoksi unet voi olla tosi vahvoja, todentuntuisia. Ja päivätajunnassakin saattaa huomata, että liukuu toisiin maailmoihin ja onkin yhteydessä ja näkee ja aistii jo hyvin eri tavoin kuin ennen. Ja tässähän sitä nyt onkin sitten mellakkaa niin koettavaksi, että tämä ylösnousemus soppaa niin kerrakseen. Sanoit mielenkiintoisen termin, sanoit tästä nollapistekentästä. Onko se ihan oma kehitys vai onko se jostain kuullut tämän, mitä tämä nollapistekenttä on siinäkin mielessä mielenkiintoinen itselle, että mä en ole sitä nyt kuullut mistään muusta kuin sinun suusta, mutta siitä huolimatta mä oon kirjoittanut sen omaan maailmanhengen aikakirjaan. Ihan totta. Kyllä. Hei, tässä hyvin näkyy se, miten toimii kollektiivinen kenttä. Et me ollaan yhteydessä jonnekin, josta se tieto tulee meille. Ja joku sama sana, sama ismi tai teema tai joku tosi uudistuksellinen asia saattaa syntyä yhtä aikaa eri puolilla maaplaneettaa tai Suomen maata. Tai, et kun itse törmään esimerkiksi joskus tekstiin, lauseeseen, joka on ihan kuin se olisi plagioitu mun jostain omasta kirjoituksesta, niin sitten mulla on joku, ja huom, niin kuin se voi olla ulkomaalainenkin, niin sitten mulla aina tulee se ajatus, että me ollaan ammennettu, meillä on ollut päät samassa lähteessä, kyllä. Me ollaan ammennettu sitä samasta kollektiivikentästä ja tietyllä tavalla se sillä niin kuin myös yhdistää meitä. Kyllä. Ja tässä avaa tekijäoikeudet vähän koetuksella, että hei, kuka oli kollektiivi lähteellä ensin. Ei tosissaan, niin. Niin, ja tai sitten niin. Kollektiivinen ääni, kollektiivinen tietoisuus ottaakin jonkun muodon ja sanoo, että hei, tämä on minun. No se pääsee. Kyllä. Joo, kaikin puolihan nämä mielenkiintoisia asioita. Palaan hieman takaisinpäin tässä haastattelussa. Mainitsit siitä, että olet Punkaharjulta kotoisin sieltä maailman kauneimmasta pitäjästä. Olen tässä viime aikoina huomannut, että sieltä tuntuu olevan yksi jos toinenkin tämmöinen henkinen ihminen kotosi sieltä Punkaharjulta ja Savonlinnasta ja Itä-Savosta noin yleensäkin. Ja itsekin asun siellä Itä-Savossa Punkaharjun lähistöllä nykypäivänä. Onko, mitä ajattelisit tavallaan näillä paikkakunnilla ja tämmöisillä, niin kuin Itä-Savokin, niin sehän on hyvin vesinen paikka. Siellä on paljon tätä kaunista vettä ja muuta. Niin onko näillä jotain vaikutusta sitten tavallaan siihen ihmisen kehitykseen henkisesti ajateltuna? En tiedä, miten se vaikuttaa meidän henkiseen kehitykseen, mutta mulle on itselle tullut semmoinen, tämä on nyt taas mun oma oivallus tai ajatus, että Punkaharju on niin kuin jääkauden aikana muodostunut soraharju, eli sinne käsittääkseni siellä on se jääkaudessa railo ja sinne on se sora kertynyt ja se harju menee siinä, että meidänkin keittiöikkunasta se näkyy se harju keskikohta suoraan. Se menee se harju sieltä niiden vesien läpi
Ja nythän täällä Tampereella on samankaltainen toi Pyynikkiharju, missä on se näkötorni. Niin mä oon aistinut, että näissä on samankaltaista energiaa. Ja sitten mä tiedän, että mä en ole ainoa, joka on kokenut lapsena UFO-juttuja Punkaharjulla. Ja ehkä vielä konkreettisempiakin kuin mitä itse muistan tietoisesti. Otetaan tähän kohtaan pieni tauko. Joo, tervetuloa takaisin. Käytiin tuolla vähän huilimassa teknisellä tauolla. Meillä on täällä tosiaan vieraana Päivi Kaskimäki ja jatkamme aiheesta, mihin vasta päästiin. Joo, eli sä olit kertomassa muun muassa siitä, että kun te olitte Martinin kanssa tuolla Pyynikillä, ja Martinhan on yksi heistä, joka on kanssa sieltä Punkaharjulta katosi. No niin. Joo, me tosiaan veli Martinin kanssa tavattiin sitten vasta täällä vuosia myöhemmin, mutta joo, sitten kävi ilmi, että olemme sieltä, hänkin siellä Punkaharjulla ollut. Niin joo, mulle itselle on niinku välittynyt tämä, että näissä soraharjuissa, joista jollainen Punkaharju on, jääkauden aikainen soraharju, samoin Pyynikki, niin joku, onko se joku energia tai joku maaperän kiviaines tai mikä se sitten onkaan, miksi näissä molemmissa paikoissa ne avaruudelliset portaalit näyttää olevan auki. Ja että siellä näitä havaintoja sitten tehdään, ja se on nyt ollut yksi oma ajatus. Ja sitten tietysti, niin kun, miten vesielementti vaikuttaa siihen. Ja se, että no tietysti Tamperetta pidetään muutenkin hyvin vahvana niin kuin tällaisena. Olen kuullut sanottavan, että se on yksi näistä ylösnousemuskaupungeista, että täällä on ollut niin kuin, täällä on hyvin tietynlaiset energiat ja sen vuoksi täällä on sitten syntynyt hyvin uudistuksellisia asioita niin kuin teollisuudessa ja vaikka missä, että se on pitkä lista, mitä uudistuksia ensimmäisenä Suomessa on otettu käyttöön Tampereella. Ja no Jukka Penjäminenhän on paljon kerrottanut Tampereen syntyhistoriasta, vapaamuurareiden rakentama kaupunki hänen mielestään. Ehkä se on se vesi ja jokuhan siinä on. En mäkään osaa sen tyhjentävämmin tätä nyt selittää. Että mites sanoit siitä, että oliko sulla jotain UFO-kokemuksia siellä Punkaharjulla vai? Oliko jotain tällaista? Joo, itse asiassa mä en muista niitä tällainen, niin kuin olen ikinä muistanut suorana kokemuksena. Ne on verhottuja. Se muisti ei toimi samalla lailla, mutta ne unet, tietyt unet, joissa on näytetty, mitä tapahtuu ja miten alus tulee hakemaan. Ja sitten kun olen työstänyt, itse asiassa se jättää ihmiseen, ainakin mä oon havainnut, että se on jättänyt ihan selvästi, niin kuin, sen on kuitenkin tosi pelottava asia. Ja vaikka ne olisi omia, mutta kun ne tulee sieltä sillä niin erikoisella energialla, niin se on hyvin pelottavaa varsinkin niin kuin lapselle. Se jättää tunneperäisiä traumoja. Ja mä oon ihan tietoisesti työstänyt niitä aivan siis nyt kuluneen 1,5 vuoden aikana. Ja sitten mulle tuli yksi uni, jossa valot metsästä jälleen lähestyy, mutta mä osasinkin alkaa suhtautua niihin, niin kuin, että hei, nyt mä en enää pelkää teitä. Ja pisti perot kiinni siinä unesta. Mutta ne on semmoisia erilaisia unia, joista itse tunnistaa, että tämä kertoo mulle jotakin minusta. Tällä on tietty merkitys. Eli kun se tietoinen päivätajunta ei pysty siitä vastaanottamaan tällaista dataa eikä muistelemaan tällaisia kokemuksia, mutta mä koen, että ne jää kehoon. Ne on jossakin jemmassa. Ja muistelen jostain lukeneeni, että jos lapsella on lapsuudessa avaruus-UFO-kohtaamisia, niin saattaa olla esimerkiksi niin kuin yökastelua. Tai lisääntynyt tarve nukkua vanhempien vieressä, tai mitä kaikkea siihen nyt liittyykään, että joku psykologi oli asiaa vuonna Nakit ja Muusi tutkinut, ja en nyt kyllä muista kuka. Mutta että
Kyllä se selvästi niin kuin omien kokemusten mukaan niin se jättää tunnekenttää ja ihan kehon muistiin ne kokemukset ja ne on aika sitten pelkoja herättäviä tai ne voi jollakin tavalla vaikuttaa omaan persoonallisuuteen. Joo, kyllä, kyllä. Täällä on joitain kysymyksiäkin tullut, niin Minna Tuikka yleisesti kysyy tämmöistä, että onko muut havainnut tämän koronavirushässäkän aikana, että tämmöiset herkkyys aistia asioita olisi voimistunut. Heti itselle tulee mieleen se, että kun me joudumme kiinnittämään nyt enemmän huomiota tällaisiin asioihin, niin ehkä se jo luonnostaankin siinä herkkyys niin tätä asiaa kohtaan niin kuin voimistuu. Joo, no niin kuin mä aikaisemmin jo tuossa sanoin, niin selvästi me herkistytään, meidän aistit herkistyy, meidän kyky reagoida herkistyy, meidän tunteet tulee tosi vahvoina, ne vaikuttaa kehollisesti vahvemmin. Et nämä on niitä, tämä herkistyminen mun mielestä liittyy myös siihen, että meillä on se ylösnousemus tässä käynnissä ja meidän kehot herkistyy aistimaan entistä näkymättömämpää dataa. Ja se on osa sitä tietoisuuden avautumista. Ja sitä on ollut käynnissä jo pidemmän aikaa, mutta nyt se tuntuu ottaneen melkoisen niin kuin loikkauksen. Ja itse olen kuullut monelta suunnalta ja havainnut itsessäkin, että tosiaan herkistyy, ei pysty niin kuin enää samaan mihin ennen. Että ei voikaan enää mennä ihan joka paikkaan. Ja jotenkin mä koen, että yksi siunaus, mikä tällä koronalla on, on se, että ihminen on pakotettu karsimaan kaikki turhat ulkoiset vaikutukset ja energiat ja stimulaatio pois, pysymään kotona tai mahdollisimman pienissä ympyröissä, olemaan läsnä itselleen, jotta se jokin täällä nyt saa tekeytyä, johon tämä herkistyminen selvästi liittyy. Joo, ja sitten toinen asia, mikä tuli mieleen tässä, niin on se, että kun tavallaan tämä ulkoinen uhka on näkymätön. Me ei voida luottaa silmiin, me ei voida luottaa korviin. Meidän täytyy niin kuin alkaa luottamaan siihen meidän tietoisuuskykyyn, siihen meidän kykyyn tuntea, että onko tämä turvallista, onko tässä jotain. Eli tavallaan niitä sisäisiä aistimisen kykyjä joudutaan niin kuin tavallaan hyödyntämään senkin takia, että koska tämä vihollinen on näkymätön. Me ei voida niin kuin silmillä katsoa, että tuo on se ongelma. Joo. Ja me ei voida ottaa sitä, pistää pakettiin ja että okei, nyt se on kontrollissa. Just tämän punaisen loikäärmeen teemoissa, mitä tässä nyt synnytellään, niin kuin sitä huomenna alkavaa energiaa niin tuleville parille viikolle, niin luottamus on kaiken A ja O. Näissä olosuhteissa ei voi tehdä mitään muuta kuin luottaa omiin aisteihin ja vaistoon. Toisaalta ei voi tehdä muuta kuin luottaa siihen, että tämä kaikki menee hyvin, mä selviän tästä, mun positiiviset päämäärät tulee toteutumaan. Ja sitten myös se, että ainakin mä en joudu, niin kuin, mä en mitenkään, niin kuin, mä oon reagoinut välillä ihan siis tosi panikoiden tähän tilanteeseen. Että niin kuin käsien pesua ja desinfiointia ja ovenkahvojen pesemistä ja kaikkia. Niin kuin, ja oikeasti välillä tulee siis sellaisia pelon aaltoja. Se johtuu ehkä tästä herkistymisestäkin, että yhtäkkiä alkaa pelätä ihan tosi paljon. Ja just se, että kun se on tuntematon, sitä ei näe, sitä ei voi aistia, niin voi vaan luottaa, että hei, mä olen nyt tässä terve ja mun lapseni ja mun ympäristöni ja kaikki läheiset ihmiset, me olemme kaikki kunnossa ja terveitä. Siihen ei saa vahvistusta, siihen täytyy vaan niin kuin tunteella luottaa. Kyllä, kyllä. Tämähän on tosi vahva henkinen mysteerikoulu, joka tapahtuu täällä ääriolosuhteessa omassa kodissa, eristyksessä. Joo, ja sitten taas toisaalta se, että se pelkokin on tietynlainen oppikoulu, että me joudumme kohtaamaan kaikki ajatukset, kaikki tunteet ja tällaiset. Ja lopulta niin kuin me huomaamme tavallaan sen, että ne pelot ei enää saa meistä, kun ne tarpeeksi käsitellyt ja tarpeeksi kohdannut niitä, niin ne pelot ei enää sitten saakaan otetta meistä, vaan
me tavallaan pystytään niin kuin pääsemään niiden pelkojen yli ja hyväksymään tavallaan se tilanne ja luottamaan siihen, että me tiedetään, että missä kohtaa niin kuin on turvallista olla ja mennä. Eli tavallaan se pelkokin on sellainen, mitä me joudutaan ihan tarkoituksellisesti kohtaamaan, koska se pelkohan on ollut aina sen kehityksen suurin este. Ja jos ajatellaan, mitä kaikkea tässä on nyt tavallaan tietoisuuttakin ajatellen, niin käydään läpi, niin mehän käydään isoja asioita, isoa koulua läpi, kaikki. Kyllä. Ja kyllähän siis, niin kuin, no tämä on todella mysteerikoulu, jos ajatellaan muunesta Egyptiä, niin eikö sielläkin niin kuin käärmeiden ja krokotiilien kanssa pelkoa kohdattu? Ja otettu niin kuin kaikki samurait ja kaikkihan on niin kuin joutunut harjoittelemaan niin kuin mielen ja kehon täydellistä hallintaa. Ja no, Jose Arguelles toteaa tämän Maya-kalenterin synnyttäjä tai inspiraattori, niin, että hallitse mielesi ja omista aikasi. Mm. Et mielen hallinta on meidän tärkeimpiä työkaluja, ja kun me osataan suunnata meidän mieli tuottamaan positiivisia lopputulemia, niin silloinhan se on valjastettu siihen oikeaan käyttöön. Mutta silloin, kun meitä ihmisiä kuitenkin hallitaan pelolla, meillä on hyvin eriskummallinen tunnekeho. Ilmeisesti missään muualla tässä linnunratan galaksissamme tai universumissa ei ole olennoilla sellaista tunnekehoa kuin meillä tällä maapallolla. Mm. Meidän tunnekeho on niin poikkeuksellinen, kuten meidän fyysinen kehokin, että meitä ennen kaikkea pelolla pystyy ohjaamaan. Mm. Ja meidät voi huomaamatta kytkiä sinne pimeään kenttään, jollei me itse tiedosteta, että me voimme kytkeytyä sinne valon kenttään. Nimenomaan. Ja tämähän tätä tietoisuuden heräämistä nyt on, ja nämä kaksi voimaahan täällä selvästi niin kuin nyt kamppailee keskenänsä, että kuka tätä tästä eteenpäin hallitsee tätä palleroa. Ja vastaus on ilmeinen, että kumpi näistä kahdesta sudesta voittaa, eli se, jota ruokit. Just niin. Marja-Liisa Lahtinen kysyy täällä, että olisiko nollakentässä kyse 13 chakrassa, joka on tyhjyys ja tila, ja eikös meillä ole nämä aktivoitumassa? Tämmöisiä kyselee Marja-Liisa Lahtinen. Mm. Tyhjyys ja tila. Sitähän se oikeastaan on. Nollapistekenttä on varmaan se, että Jose Arguelles kutsuu sitä nuuspääriksi. Ja voisiko sanoa, että tuli nyt semmoinen visio, sehän on tyhjyyttä, pelkkää läsnäoloa, tyhjyyttä, tilaa, jossa on kaikki. Vähän niin kuin sielun perusyksikkö tuolla ajattomassa ajassa. Heti kun me mennään tästä 3D-maailmasta pois, meillä on täällä tämä lineaarinen aika. Mm. Heti kun me mennään täältä pois, pistetään silmät kiinni ja siirrytään tuonne ajattoman ajan nuusfääriin tai sinne tietoisuuskenttään, niin siellähän on kaikki nyt. Sielu elää kaikki inkarnaatiossa yhtä aikaa, kaikkialla todellisuuksissa. Siellä ei ole tällaista nyt, eilen tai huomenna, vaan siellä kaikki on nyt, tyhjyyttä, tilaa. Ja se varmasti niin kuin kuvaa sitä nollapistekenttää. Voisiko ajatella, että meidän maapallo nyt sitten on sukeltamassa sinne aika-avaruuden mustaan aukkoon, ja me olemme jo siellä tapahtumahorisontissa, josta meillä ei ole enää paluuta. Mm-hmm. Voi hyvinkin olla, kyllä. Ja täällä on sitten muitakin kysymyksiä tullut esille, elikkä. Tämmöinen henkilö kyselee kuin, otapas nyt. Katso kysyy siitä, että onko Päivi käynyt astraalin matkalla? Mitä tarkoittaa astraalin matka? Kai tämä on sitä irtautumista kehosta ja tai niin. Sitten jollain tietoisuuden tasolla niin matkailua. Mm.
En muista konkreettisesti, että olisin kehostani irronnut sillä lailla, mutta kyllä jotkut, kyllä mulla elämässä on ollut yksi erittäin vahva semmoinen kokemus, kun siirrytään toiseen taajuuteen katsomaan niin kuin asioita hyvin eri näkövinkkelistä. Ja sitten muutamia tällaisia meditatiivisia kokemuksia, joissa ollaan hyvin astraalimaailmoissa. Ja itse kun mietin tavallaan sitä, että kun on ollut se unimaailma hirveän vahva nuoruudesta asti, niin jossain vaiheessa tavallaan tämä unimaailma kehittyi sellaiseksi, että pystyy tavallaan heräämään tietoiseksi keskellä unta. Ja ihan tekemään havaintoja ja ajattelemaan ja päättämään, mitä teet siinä tilanteessa ja unessa. Ja samanaikaisesti niin kun tiedostat sen, että se keho on siellä sängyssä. Sä et voi sitä liikuttaa, mutta se, jos oikein keskityt, niin voit tuntea sen painon. Ja taas toisaalta sä niin kun liikut maisemassa, joka on sulle outo. Viime yönä viimeksi. Sielu siirtyy unitilaan, niin uniajan matriisiin, niin mehän luodaan ja eletään siellä aivan samalla tavalla kuin tässä todellisuudessa. Meillä ei ole siellä näitä samanlaisia mielen rajoitteita ja me voidaan kokea ja luoda maailmoja ja elää niin kuin tähtimaailmoissa ja hyvin kuten tässäkin maailmassa todellisuudessa. Ja mun mielestä juurikin nämä muut maailmat, rinnakkaiset todellisuudet ja meidän tähtimaailmat avautuu ihan eri tavalla ja sen vuoksi niin unet on tosi merkittävässä roolissa tässä ajassa, koska ne auttaa meitä liukumaan entistä enemmän sellaiseen tietoisuuden tasoon, jossa meidän tietoisuus voi olla hyvin auki, enemmän ja enemmän auki ja me pystytään niin vastaanottamaan enemmän sitä hyvin erikoista dataa, jota toi toinen maailma meille tarjoilee, näkymätön maailma, joka on meillä pitkään ollut kiinni, mutta johon meillä on kyky. Mutta meidän on helpompi ensin omaksua se unessa ja sitten pikkuhiljaa se liukuu entistä enemmän tänne päivätietoisuuteen. Kyllä, kyllä. Ja kuten tuosta sanoitkin, että tämä aika on nyt sellainen, että tätä unimaailmaa ja muuta tällaista herkkyyttä meihin niin kuin koulitaan hyvin vahvalla kädellä, että ja itse olen oikeastaan huomannut omalla kohdalla myös sen, että nimenomaan näitä tällaisia erityisiä niin kuin tietoisuusunia, niin niitä on alkanut tulemaan ihan niin kuin, sanotaanko tämän vuoden puolella hyvin aktiivisesti ja tiuhaan. Ja se on mielenkiintoinen ilmiö sinällään. Mervi Pasanen kysyy, että mitä Maija-sivilisaatiolle oikeastaan sitten aikoinaan tapahtui? Ilmeisesti tuhotu. Niin, se korkeakulttuurihan katosi hyvin lyhyessä ajassa siellä 830 vuonna meidän ajanlaskun jälkeen. Ja kukaan ei oikein, sitähän on tieteilijät tehnyt kaiken näköisiä tutkielmia, että ne oli kuluttanut resurssinsa tai puut tai luonnonvarat loppuun tai mitä kaikkea. Kukaan ei pysty varmasti sanomaan, mitä sille korkeakulttuurille tapahtui, joka ne pyramiidit ja huikean tarkat kalenterit siellä rakensi. Voisiko se olla oma näkemykseni? Yksi näkemykseni on se, että Maijoilla, sen korkeakulttuurin aikakauden Maijoilla on ollut kyky matkata ajassa. Ja ne on pystynyt poistumaan fyysisellä keholla. Ja ne on tiennyt, milloin maapallo on sellaisessa suhteessa tuonne linnunrataan, eri tähtijärjestelmiin, että ne on osannut virittäytyä oikeille taajuuksille ja toimia ja poistua. Ja sen jälkeen, kun sieltä se joku korkeatietoisuus poistui, niin sitten tämä kulttuuri romahti. Oblivion Strain kirjoittaa täällä, että Maijoja on toki vieläkin ja kulttuuri on hävinnyt sillä tavalla, mutta perimätieto ja kieli ja tällaisia on vielä paljonkin olemassa. Eli tätä vastaavaa, niin kuin, mitä just sanoitkin tästä, että he olisivat niin oppineet tämän taidon niin kuin
päästä ajassa matkaamaan kehollansa, niin onko tämä ollut sitä perimätietoa, joka sieltä majoille on välittynyt, vai mistä tämä tieto tuli? Mä luulen, että tähtiyhteydet tällä planeetalla on ollut tosi pitkään poikki. Mm. Ja se muisti on tietyllä tavalla unohdettu. Mm. Että on vaan saatettu unohtamaan se. Ja nyt me ollaan palaamassa siihen takaisin. Mm. Myös se, että sen vuoksi meidän kehon tuntemukset ja herkistymiset on tällaista. Sen takia me niin sanotusti kuin käymme sitä ylösnousemusprosessia. Me ollaan palaamassa takaisin johonkin, joka on ollut pitkään poikki. Mm. Niin meidän sivilisaatio, meidän historia ei tunnista tällaisia, tai ainakaan niistä ei virallisesti puhuta. Mm. Mutta siellä niin kuin, esimerkiksi Guatemalassahan maja-kulttuuri kukoistaa. Siellä on, oliko siellä 23 eri maja-heimoa, niillä on omat kielet ja kansallispuvut, ja he pitävät yllä sitä majojen traditiota. Sitä en pysty suoraan sanomaan, että onko heillä tämä tähtiyhteydet siellä traditiossa tallella. Mm-hmm. Voi olla, että on, mutta että juuri se, että julkisessa tiedonvälityksessähän tämä ei sillä tavalla välity. Mutta itsellä ei ole siitä nyt sellaista tarkkaa kokemusta. Mm-hmm. Johanna Juola täältä kirjoittaa terveiset Päiville, että olet äärimmäisen rauhoittava persoonallisuus ja tosi ihana löytö henkisestä genderistä. Kiitos. Ihana kuulla. Semmoiset terveiset tuli. Joo. Snowflake kysyy, että voiko kristallikehostuminen aiheuttaa tunteen, ettei tunne maata jalkojen alla, on niin sanotusti lievä levitaatio. Joo, voi. Kyllä mun mielestä, koska se on sitä keventymistä. Mm. Me värähtellään korkeammalla taajuudella, me kevennytään meidän massa niin sanotusti. Kaikki, mikä värähtelee nopeammin, niin se melkein muuttuu näkymättömäksi. Mm. Ja kun kaikki on värähtelyä ja meidän kehot on värähtelyä. Ja kun me värähdellään nopeammin, niin kyllä se voi aiheuttaa sellaisen leijuolon. Ja sen takia tapahtuu tälle meidän chakrajärjestelmille mitä vaan, mutta ehkä just siitä johtuenkin, niin mä huomaan, että maadottuminen on kaiken A ja O. Mm-hmm. Just sen ruokaa, luontoa, metsää, kiviä taskuun, luonnonkiviä, tyynyn alle, mikä se kelläkin on. Mutta jollakin tavalla hyvin maanläheiseksi tehdä elämänsä niin kuin arjen rutiinit ja kaikki niin kuin mahdollisimman maanläheiseksi ja ehkä jopa joutuu välttämään liiallista henkistä työskentelyä, koska pysyäkseen kehossa, pysyäkseen täällä maan pinnalla, koska tämä energia voi niin kuin humpsauttaa vähän levitaatioon. Ja sitten tässä tuntuu samaan aikaan nyt olevan, nyt mä muistan, me puhuttiin jo silloin viime tammikuussa tästä, että silloin oli todettu, että navat liikkuu nyt nopeammin kuin aikaisemmin. Joo. Ja jotkut ihmiset on aistinut sellaisia satunnaisia pyörytyksiä, tasapainoaistin menettämistä, kääntää yöllä kylkiä sängyssä, niin alkaa huimaamaan, törmäilee, kompastuilee, että ikään kuin omalle henkkot sähkömagneettikentälle on tapahtunut jotain, koska selvästi maapallon sähkömagneettikenttä muuttuu. Mm. Että ikään kuin meidän asento, energeettinen asento muuttuu, kun navat muuttuu, niin sekin voi aiheuttaa sellaisen ehkä levitoivan, on vähän pois niin kuin tasapainosta, vaikka periaatteessa olisi ihan jalat maassa, että tämä kaikki osaltaan voi olla myös kokemuksena semmoinen leijuvainen. Joo, mä kyllä allekirjoitan tuon niin kuin omallakin kohdalla, koska ihan tässä pari päivän sisällä on tullut muutaman kerran sellainen, että tavallaan niin kuin tietoisuus on pikkasen heilahtanut niin kuin eri suuntaan kuin missä keho oli, ja sitten tulee sellainen niin kuin irrallinen fiilis, ja sitten se menee aina sopivasti takaisin, mutta niin ehkä se voi jotenkin tähänkin liittyä. Joo, hyvin. Joku niin kuin heilahtaa ja sitten palataan. Kyllä. Joo, nämä on ihan mielenkiintoisia asioita, ja
Oblivion Strain kirjoittaa, että osata käsitellä pelkoja on tärkeää, itse koen sen asettumisen objektiivisen näkökulman suhteessa omaan niin sanottuun ekotietoisuuteen. No, kieltämättä se ekotietoisuushan on vähän sellainen, että se mielellä asettaa meille niitä rajoja ja sitten taas toisaalta hallitsee pelolla, että näinhän se vähän menee. Sitten tulee lisää kysymyksiä. Mä otan täältä nyt näitä, kun kerrankin yleensä otetaan laittaa näitä kysymyksiä, niin pistän tulemaan sulle eteenpäin. Eli Johanna Juola kysymyksessä kirjoittanut, että mitä Päivi ajattelet sähköyliherkkyydestä? Nyt ihmiset paljon kotona ja voivat enemmän turvautua puhelimeen ja tietokoneen ja yömästä niin edelleen. Mitä ajattelet sähköyliherkkyydestä? Se on aika jännä juttu ja mä en ole itse kokenut sitä eikä mulla sitä kauheasti. Taas se ääni häviää. Laitapa se ääni. Ja taas katkaisen ja otan uudestaan. Hello. Jotenkin se aina toi ääni tuntuu häviävän välillä, niin piti ottaa nopeasti tähän yhteys. Mä en tiedä, minkä takia se katkaisee tolleen noin ton äänen. Me aletaan vähän updateaamaan meidän yhteyksiä. Näköjään. Sähköstä puhuttiin, sähköyliherkkyydestä, niin heti alkoi kosahtelemaan vehkeet. Joo. Se on mielenkiintoinen asia. Mä oon joskus törmännyt ihmisiin, joiden energiakenttä on tosi intensiivinen, että se saa aikaiseksi niin kuin hälytyskortit toimii kaupoissa ja sähköjärjestelmät, lukitusjärjestelmät menee sekaisin koko jossain talossa, tietokoneet kaatuilee, kun ihminen menee lähellekään, että jotenkin ihmisten kentät on poikkeuksellisia ja tätä kautta mä ymmärtäisin, että toisten ihmisten kentät on epäsynkassa tämän meidän alikehittyneen sähkömme kanssa, joka meillä täällä maapallolla on. Tämä kanavoitu nyt tämä sana alikehittynyt jostain. Että onko se tarkoittaa, että sähköyliherkkä ihminen värähtelee eri taajuudella? Se voi hyvinkin olla, että se on nimenomaan sitä, että se kokee tavallaan sen sähköisen kentän jotenkin eri tavalla kuin tavallinen ihminen. Että ehkä se jotenkin siihen liittyy. Reagoi siihen. Mm. Ja osa tätä herkistymistä, tätä kehollista ylösnousemusta, eli voisiko sanoa, että ehkä sähköyliherkkä ihminen edustaa jo sitten sitä uuden ajan rotua eri tavalla. Nämä on täysin mun omia nyt, jotka intuitiivisesti tähän tulee. Pitää tunnustella, että miltä tämä itsestä kuulostaa. Mutta semmoinen jännä visio mulle tähän nyt tuli, että sähköyliherkän ihmisen kenttä ei kommunikoi tasapainossa meillä täällä virtaavan sähkön kanssa. Mm. Että niistä tulee semmoinen rätinä. Niinpä. Kyllä, mielenkiintoista. Ja jonkun verran olen tavannut näitä sähköyliherkkiä ihmisiä. Muun muassa asuessani Keuruun ekokylässä, niin siellä oli tällaisia, jotka oli niinkin haastavia, että heidän piti asua joko niin kuin ulkorakennuksissa tai tällaisessa, missä ei ollut minkään näköistä niin tuota sähkövehjettä. Ja yhtenä talvena siinä oli tämmöinen iso kota kasattu sinne pihaan ja siellä yksi kaveri asui sitten koko talvena. Hän oli myös tämmöinen sähköyliherkkä. Että kyllä se on vaan niin kuin sellainen todellinen haaste näillä ihmisillä sitten olla näissä, kun on näitä kaikenlaisia sähköverkkoja ja langattomia verkkoja ja muita verkkoja, niin kalaverkkoja ja niin edelleen. Kyllä mä huomaan noiden sähkölaitteiden kanssa, siis ihan sähkölaitteetkin niin kuin vaikka ilman mitään erityisherkkyyttä niille, mutta kyllä mä niin kuin säännöllisesti joudun niitä ottamaan pistokkeita pois ja käynnistämään uudestaan ja laittamaan niitä uudestaan. Ikään kuin siellä nämä koneet ja laitteetkin reagoi näihin muuttuviin värähtelytaajuuksiin, että ne ikään kuin pitää updateata
sammutella ja käynnistellä ja irrotella sähköpistokkeita. Pekka Tiussalla on tämmöinen kysymys, että sanat ja kuvat ovat ärsykkeitä hermostolle ja hermosto aiheuttaa tuntemuksia. Tuntemukset toimintaa, toiminta vahvistaa hermoston kautta tuntemuksia ja sitä kautta tekoja. Kysymys kuuluukin, että vaatiiko todellisuus mielikuvitukseen sitoutumista? Olisi kiva, jos perustulisit tajunnan osuuden tässä kuvassa. Aika moniulotteinen kysymys. Kyllä, kyllä. No, ihmiskehän on ihmeellinen. Hermosto on se, joka kuljettaa sähköisinä plus miinus sähköisinä juttuina, kun tähän sähköön jatketaan. Valodataa meidän kehossa. Ja meidän hermosto itse asiassa on yhteydessä, kaikki meidän hermot on suorassa yhteydessä sormen nipukasta varpaan kynteen, varpaan nipukkaan asti silloin, kun me ollaan siinä jalat ja kädet tällain levällään siinä Vitruvianin miehen asennossa, minkä Da Vinci on kuvannut. Ja meidän hermosto on hyvin poikkeuksellinen juttu. No, siellä kulkee se sähkö. Sitten meidän keho on enimmäkseen vettä. Ja meissä on siis veden ja sähkön alkemiallinen liitto koko aika jotenkin tasapainossa meidän kehoissa. Ja. Tämä mulle tuli nyt tähän ensin sanottavaksi. Mutta että missä kohti tässä on tajunta? Niin, ja sitten tämä, että vaatiko todellisuus mielikuvitukseen sitoutumista? Ja että mikä tämä tajunnan niin merkitys tähän todellisuuteen ja mielikuvituksen sitoutumisessa on? Mielikuvitushan on ihmisen tärkein työkalu, koska kaiken, minkä voi mielen maisemissaan, sielun maisemissaan nähdä, niin sen kaiken voi toteuttaa. Et silloinhan me heti siirrytään eri maailmaan, eri todellisuuteen, kun me pannaan silmät kiinni. Ja kaikki se, mikä meidän mielikuvitus voi tuottaa, niin sehän on sille näkijälle totta. Ja sehän osaltaan silloin synnyttää sen ihmisen tajuntaa ja ymmärrystä maailmankaikkeudesta, itsestä, kehosta, omasta olemisesta tällä maapallolla. Et siellä oikeastaan pääsee niinku yhdistämään, ottamaan sen koko tajunnan jollakin tavalla oikein kunnolla käyttöön, kun tuo siihen sen mielikuvituksen, eikä sulje sitä hyville järkisyillä pois. Että kyllä ne jotenkin kaikki ovat, nämä tajunta ja mielikuvitus, yhtä. Sitten samaan aikaan, jos siihen tuodaan se, että niin kuin aistit vastaanottaa ärsykkeitä esimerkiksi kuvien kautta, niin esimerkiksi symbolit on sieluruokaa. Ja vaikka meidän tietoisuus ei ymmärtäisi jotain häkkyrää, mutta meidän sielu voi lukea sen, erityisesti värit, äänet, pyhä geometria, symboliikka, ne on kaikki jotain sellaista, jota joku osa meissä lukee, ymmärtää. Ja joka meidän, voisiko sanoa sille tajunnalle, tuo jotain täydennystä tai koordinaatteja tai ohjeita, joista me ei saada välttämättä tietoisesti kiinni. Mutta jonnekin ne tänne meidän aivojen superkompuutterin kovalevylle sitten tallentuu. Okei, kyllähän kuvat ja kaikki voi stimuloida ja luoda ärsykkeitä meidän kehoon ja ilman muuta kaikki, mikä me tunnetaan, niin meidän kehohan reagoi saman tien. Se laittaa heti niin kuin tietynlaiset hormonaaliset koktailit järjestykseen, kun se törmää johonkin lapsuudesta vaikka kumpuavaan tapahtumaan. Se toimii aina samalla tavalla. Ja joku ärsyke stimuloi kehon toimimaan, että nyt tuossa oli taas tuo ärsyke, nyt tuli tämä tunne, ajatus, ja bam, saman tien kehossa lähtee tietty hormonaalinen toiminta, ja aivot muodostaa tietyt samankaltaiset toimintaradat. Ja no, tästä voi lukea lisää siitä Joe Dispenzan kirjasta, aivotutkija. Joe Dispenza, synnytä itsesi uudeksi.
hän on erittäin hyvin kuvannut tämän, miten niin kuin ulkoiset ärsykkeet aktivoi tunteet ja kehon ja aivojen toiminnan. Kyllä. Toi on Oblivion Strain kirjoittaa, että minä saan sähköiskuja päivittäin paljon, kun kosketaan jotain. Tuo on pikkasen ärsyttävää. Pitää joskus sormella sipasta ennen kuin tarttuu tai koskettaa kunnolla. Mä oon huomannut ihan sama asia. Mikä liian. Kyllähän on sitten hyvin aktiivinen energiakenttä ja se oma, niin kuin, se sähköisyys, oman kehon sähköisyyshän kertoo jotain, että siitä omasta virittyneisyydestä tai sähköisestä herkkyydestä. Mutta sulla nyt oli se Maija-merkkikin, sininen sähköinen myrsky. Niin se taisi olla. Ja sähköinen on oma värähtelytaajuus, numero 3, sointu ja numero 3 Maija-astrologiassa on sähköinen 3. värähtelytaajuus. Ja se on hyvin semmoinen niin kuin yllättävä, poikkeuksellinen, vähän rätisevä, muutosvoimainen, hallitsematon. Kyllä, kyllä. Joo, se on, se on. Miten nämä sitten, kun ihmisellä, niin kuin mullakin on tämä sininen sähköinen myrsky, niin onko sillä sitten jotain niin kuin tekemistä niin kuin tämän, näiden eri päivien ja tulevien hetkien kanssa, että miten se vaikuttaa sitten, niin kuin vaikka esimerkiksi nyt tämä alkava uusi kalenteri, niin pystyykö siitä jotenkin niin kuin sanomaan, että millä tavalla se energia niin kuin kohtaa tähän minun niin sanotusti Maija-merkkiin? No tänään on keltaisen auringon päivä ja sä oot myrsky, niin aurinko ja myrsky on aina toinen toisilleen planetaariset partnerit, eli tämän päivän energia on sulle jollakin tavalla tukea antava, sua toimii samalla tavalla kuin sinä itse. Mm. Pyrit kaikessa toimimaan pyyteettömän rakkauden ja hyvinvoinnin kautta. Tänään on periaatteessa ollut sulle henkkohtaisesti aika suotuisa päivä. Ilman, koska mä oon nukkunut hyvin tässä. Loistavaa. Pileikkoi koko päivän vasta 12 aikaa heräilee. Tämä meni oikein hyvin. Joo, ja sitten kun vielä siirtää kello heti 12 kello 1-13, niin siinä se, tässä on vähän käynyt samat sanat. Mm, kyllä. Mut niin, nyt kun alkaa punainen 13 päivä, punaisen lohikärmeen aaltojakso kestää 13 päivää, niin vaikka se energia joka päivä vaihtuu, mutta se lohikäärme sillä punaisella tunteen energialla hallinnoi sitä, ja kun sun syntymälaatu on se sininen myrsky, niin punainen jakso on sulle jollakin tavalla liikkeelle sysäävä, vahvistava, ehkä just sopivasti haastetta. Joskus saattaa vähän kipristääkin, koska nyt pitää taas löytää jotain entistä parempaa itsestä. Oi herranjestas. Että, mutta ei se tarkoita, että se olisi mikään ikävä, haastava juttu, vaan se on vain jotain sellaista, että sä oot elämässä oivalluksen. Niin kuin päädyt tilanteeseen, jossa pitää löytää joku ratkaisu ja sitä tehdessäsi löydät itsestäsi lisää potentiaalia. Kyllä. No, jos puhutaan nyt tästä niin kuin Maija-astrologiasta, niin mitä kaikkea siinä niin kuin nyt liittyy? Mitä pitää ymmärtää, että niin kuin, kun lähdetään tutkimaan sen perusteita? No en mä tiedä, tarviiko siinä ymmärtää yhtään mitään. Tavallinen astrologia siinä nyt tietää, että mitkä on ne tähtimerkit. Niin. No Maija-astrologiasta oikeastaan voi mennä mun nettisivuille, päivikaskimäki.com. Sieltä löytyy Maija syntymämerkkilaskuri. Sinne voi lykätä syntymäaikansa, ei tarvitse kellonaikaa. Niin sieltä se laskuri kertoo, että mikä on sinun Maija syntymämerkkisi. Ja sitten se antaa luonnekuvauksen. Ja yllättävän hyvin nämä Maija-laadut aina kuvastaa sitten kulloistakin henkilöä. No nyt kun tietää sitten, että mikä se oma Maija syntymämerkki on, niin siellä mun sivuilla on tulostettavissa tämä ruudukko ja sitten voi lähteä niin päivä kerrassa. Huomenna tietää, että on päivä numero 1. Niin siellä on ykköspiste ja punainen lohikäärme, niin ykköspiste tarkoittaa sointua 1. Huomenna energia tarkoittaa, että nyt asetetaan päämääriä. Tähtiporttipäivä huomenna ja se energia vaikuttaa jo nyt. Ei ihme, että meidän yhteydet vähän pätkii.
koska jotkut aikaikkunathan tänne taas on enemmän auki huomenna. Mutta huomenna on niinku toiminnan tapaan ykkössoinnun mukaan, magneettinen ykkössointu on siellä niinku asettaa päämääriä, käynnistää, aloittaa, olla valmis sitoutumaan, synnyttää. Ja lohikäärmeen teemoissa huomisen päivän teemat on siis, että synnytän ja asetan päämääriä jollekin uudelleen. No sitten seuraavana päivänä kakkossointu ja valkoinen tuuli, ja siellä tehdäänkin sitten valintoja paradoksien keskelläkin. Ehkä joudutaan hakemaan yin-yang tasapainoa tuulen nopeudella, nyt hetkessä eläminen. Et käytännössä, kun tietää oman Maija-merkkinsä, niin voi niin kuin aina, esimerkiksi sä voit, jos sä lähtisit seuraamaan, niin kun tullaan sitten sinisen myrskyn päivään, niin ne myrskyn päivät on sulla aina, Henkko, tärkeitä. Ja mun nettisivuilla voi käydä aina katsomassa, siellä vaihtuu joka päivä myös se, että mikä päivä tuossa kalenterissa milloinkin on. Sitten siinä on lyhyt teksti, mitä se päivä saattaa sisältää, niin sen voi käydä sieltä katsomassa. Ja toki sitten mulla on Facebookissa se Ajatuksia ajasta Maija-ryhmä, jossa näkyy kans, että mikä päivä milloinkin, ja sitten siellä on keskustelua ja siellä voi kysellä. Ja... Aivan. Ja sitten... Mutta siinä ei ole kuitenkaan tavallaan sillä, että se on niinku 9 kuukautta tämä kierto, kun tavallisessa on niinku 12 kuukautta. Joo, meidän gregoriaaninen on aurinkokalenteri, eli 365 päivää. Ja kuukalenterihan olisi 13 kuun kiertoa, josta jokainen, eli gregoriaaninen ei ole kuukalenteri, koska kuu kiertää maapallon noin 13 kertaa aurinkovuodessa, 365 päivässä. Et kuun kierrot on 13 kuun kiertoa, jotka on noin 28 päivää pitkät, yksi kuun kierto. Niin gregoriaanisessa kalenterissa se on, siellä on ne 12 aurinkomerkkiä, sinne oikeasti kuuluisi 13 aurinkomerkkiä. Sinne kuuluisi käärmeen kantaja. Aivan. Se on se 13, ja se on sillä skorpioni ja sanon nyt, skorpionia ja sen välissä. Se on siellä siis marras-joulukuussa. Onko se jousimies? Jousimies taitaa olla. Joo. Niin se on siellä skorpion ja jouskorin välissä. Niin siellä olisi käärmeen kantajan aurinkomerkki. Mutta kun se on jätetty pois vuonna Nakit ja Muusi, kun meille synnytettiin tämä gregoriaaninen kalenteri, niin siinä ne kuukaudet on pirstaleisia. Ne ei ole aitoja kuukausia. Ne on vähän man-made. Aivan. Esimerkiksi August, elokuu, keisari Augustus halusi itselleen vähän pidemmän kuukauden. Sen takia se on vaan aurinkokalenteri, eli 365 päivää, eli aika, jonka maapallo kiertää auringon ympäri. Minkä takia se on tavallaan tämmöinen niin kuin kolmiosainen tämä merkki, niin kuin tämä sininen ja sähköinen ja myrsky? Minkä takia siinä on niin kuin tavallaan kolme, että onko se sininen, onko sillä joku tietty osa-alueen merkitys ja niin edelleen? Sillä värillä on oma merkitys. Se sointu, eli sähköinen sun tapauksessa, tarkoittaa toiminnan tapaa, mikä on sulle ominainen tapa toimia. Ja sitten se myrsky itsessään tuo sille toiminnalle sen ytimen. Eli siniset merkit on aina jollakin tavalla fyysisiä tekijöitä, jotka toimii, toteuttaa. Tehtävänä on toimia. Ne niin kuin miettii mennessään ja meditoi tekemällä niin sanotusti. Ja tässä on aina 4 väriä ja 20 symbolimerkkiä ja sitten on 13 sointua. Tämä koostuu 20 symbolista 13 soinnusta eli 13 toiminnan tavasta. Niin 20 kertaa 13 on se 260. Just. Aivan. Ja sitten niin kuin sunkin kartalla, niin se sähköinen kolmas sointu kertoo, mikä on sulle ominainen tapa toimia. Sähköiset ihmiset on luovia, ratkaisukeskeisiä, pystyy vaihtamaan valitsemaansa suuntaa,
mukautumaan tilanteisiin, joidenkin mielestä välillä jopa vähän ennakoimattomia, koska niistä ei ikinä tiedä, minkä luovan ratkaisun ne seuraavaksi keksii. Ja hyvin erottelukykyisiä, että niin kuin siellä on semmoinen hyvin semmoinen syvälle porautuva tieto, että hei, tämä ei ole mun juttu, ja sitten vaihdetaankin omaa suuntaan. Aivan, aivan. No siinä on kyllä aika paljon tämmöistä niin kuin erilaisia asioita, mitä pitää niin kuin ottaa huomioon, että siinä on niin kuin tietyllä tavalla, no toisaalta on siinä perinteisessäkin, että on se aurinkomerkki ja nouseva ja kuumerkki ja niillä on omat asiansa siinä. Mm. Stella täällä laittaa tämmöisen kysymyksen kautta toteamuksen, että tajunta tai joku kollektiivinen tietoisuus tapahtuu mielessä, kun laitan illalla silmät kiinni, toisten ihmisten ajatukset ja puheet tulevat ajatuksiin, hermoston ärsykkeet ja kysymysmerkki. Toi on asia, mikä voi tapahtua. On kuullut sekä lapsilta että aikuisilta, että yhtäkkiä alkaa kuulla eri tavalla, alkaa kuulla puhetta, toisten ajatuksia. Se tulee sellaisella jännällä taajuudella, joka ei ole niin kuin sellaista omaa mielikuvituksen pälätystä tai mielen pälätystä, vaan se on niin kuin, jotkut lapset esimerkiksi on saattanut kuulla jotain pelottavaa, että hei, sun äiti on sulle vaarallinen. Et sieltä voi tulla niinku erilaiset energiat läpi, kun se kuuloaisti herkistyy tai on jo valmiiksi herkkä jo syntyessä. Ja kuulo erityisherkillä tähti-ihmisillä on aina hyvin niinku herkästi reagoiva. Siinä osittain on mukana ilmeisesti myös se, että tämä telepaattinen maailman mieli, kollektiivikenttä, telepaattikenttä alkaa avautua. Ja sehän on vähän niin kuin, että haetaan sitä oikeaa taajuutta, niin se voi sieltä välillä toisille tullakin niin kuin ihan purskahtaen, ja sieltä kuuluu kaikki läpi, ja toiset ei tunnu saavan siihen oikein vielä mitään yhteyttä. Että ne on hyvin henkilökohtaisia kokemuksia, miten se näyttäytyy, mutta se on osaltaan merkki telepaattisen kentän toiminnasta, telepaattisesta kommunikoinnista, kuuloaisti herkistymisestä ja siitä, että edustaa jo jollakin tavalla uudenlaista ihmisrotua. Mutta siinä on varmasti just se, että sen kanssa pitää opetella elämään, että miten sitä opettelee itse hallitsemaan, että voiko sen pistää vaan välillä poikki ja kokeilla, että hei, nyt poikki, en ota vastaan tätä dataa. Tai haluan vaan kuulla positiivisia asioita, jotka ohjeistaa minua itseäni. Vaan sellaista, joka tulee mulle henkilökohtaisesti. Että, ja voi pyytää saada yhdistyä kaikista korkeimpaan ja kirkkaimpaan valon lähteeseen, kaikkeuden luojaan. Että kaikki, minkä kuulee ja aistii, tulee sieltä. Tämä on nyt vähän niin kuin opettelua sit myös ehkä, että itse meidän täytyy niin kuin kuitenkin pystyä hallitsemaan itseämme ja meidän kenttää ja meidän aisteja ja näin mä ajattelisin, että ei sieltä kuka tahansa voi tulla niin kuin läpi. Joskus on huomannut tavallaan sitä, että kun on unen ja valveen rajamailla tietoisuus, niin siinä hetkessä saattaa joskus kuulua jotain sellaista, mikä ei siihen hetkeen kuulu. Että varmaan vähän vastaavasta kokemuksesta, mistä tuo Stella kirjoitti. Joo, ja kyllähän sitä voi keskellä yötä herätä siihen, että kuulee jonkun sanovan jotain tai antavan jonkun tärkeän asian tai itsekin välillä saa joku tosi hienoja inspiraatioita ja sitten äkkiä käydä kirjoittamassa ne ylös ja sitten äkkiä takaisin jatkamaan unia. Se on ihan hyvä kyllä. Niitä tulee ja sitten tämmöiset luovat hetket on monesti, että kun aamulla herät, niin saat jonkunlaisen tiedon kanssa heräät ja sitten se pitää heti laittaa ylös. Että. Kyllä. Pekka Tiussa jatkaa näitä haastavia kysymyksiä. Mitä tapahtuu, kun ihminen hypnotisoidaan uskomaan toisen todellisuutta ja hakee mielikuvitukselleen tukea? Eli mistä tietää, ettei ole pahat mielessä? Sydänhän ei valehtele, mutta tunteille ja tunteita voi olla ylimitoitettuja tilanteeseen nähden ja pelko voi sotkea järjen. Kuinka säilyttää
todellisuus unohtumatta mielen osuutta. Ei aina ihan yksinkertaisimmista päästä ole nämä Pekan kysymykset täällä. Ihan ensin mulle tuli vastattavaksi toi hypnotisointi, että se on osoitus ihmismielen äärettömästä kyvykkyydestä ja potentiaalista, josta ilmeisesti me ei välttämättä vielä paljon ymmärretäkään. Miten hypnoosi vaikuttaa meidän mieleen, miten me voidaan muuntautua aistimaan hyvin eri tavalla tai voidaan siirtyä ajasta taaksepäin kokemaan joku asia, jonka päivätajuinen mieli on sulkenut pois. Mm. Että tässä on niin kuin mielen äärettömyydet, mielen mahdollisuudet näyttäytyy siinä. Ja sitten siihen tuli myös se, että miten meidän mielemme, me voimme itse hypnotisoida itsemme, jos jonkin näköisiin pelkotiloihin. Niin, niinpä. Itselläni oli ihan kokemus eilen tästä tämän koronaviruksen kanssa, vaikka miten niin kuin kaikki hienot affirmaatiot ja manifestaatiot, niin kyllä mä olin iltaan mennessä koonnut itselleni sellaisen sisäisen paniikkipelkopaineen, että siinä niin kuin oikein näyttäytyy se, miten me mielellä pistetään hypnotisoidaan itseämme. Ja me voidaan siis hypnotisoida itseämme joko positiivisuuteen tai negatiivisuuteen. Jostain syystä me helpommin lipsahetaan vielä sinne negatiiviseen itsehypnoosiin, koodaamme mielemme niin kuin pelottelemaan meitä tai luomaan niin kuin sitä synkkyyttä. Kyllähän niin kuin, jos ajatellaan ihmissuhteita noin ylipäätänsä, niin sielläkin on hyvin paljon erilaisia alisteisia ihmissuhteita, jos erilaisia hallintatraamoja, jossa niin kuin tämmöinen esimerkiksi narsistinen persona voi saada niin kuin toisen ihmisen uskomaan, että on hyvin huonompi siihen toiseen nähden ja tavallaan niin kuin sitä kautta niin tämä toinen voi omilla mielikuvituksillaan saada ihmisen uskomaan vaikka mitä huonoa niin kuin itsestään. Joo. Se on totta. Ja silloin sehän on ehkä se kaikista haastavin koulu olla jonkun narsistisen ihmisen kanssa löytämässä ne omat voimat, jos se toinen on päässyt hypnotisoimaan sut niin kuin hyvin pieneksi. Mutta että sydämen, tähän vastatakseni tähän kysymykseen vielä siihen loppuosaan, niin sehän se onkin tässä ajassa se tosi iso haaste, että miten me säilytetään luottamus itseemme ja siihen omaan sisäiseen totuuteen ja siihen, minkä sydän muistaa, että tämä on mulle oikea, tämä tuntuu musta hyvältä. Mutta sitten meidän mieli voi tosiaan niin kuin järkyttää, koska mieli, kun meille tulee joku tunne, että jes, tämä on mun juttu, niin siinä ei mene kuin muutama sekunnin, 2 sekuntia, kun meidän mieli alkaa sabotoida sitä. Mutta jos me pystyttäisiin pitämään kiinni siitä, mikä meillä alun pitäen oli se tunne, jos me pystyttäisiin se vahvistamaan, niin se on se sydämen aito tunne. Tai se toimintatapa itselle tai mikä tahansa tilanne on kyseessä, että se mikä sieltä ihan ensin tuli, niin se on sydämen puhetta. Jos se voisi vaikka kirjoittaa ylös tai saisi siitä niin kuin kiinni siitä tunteesta vaan uudestaan, niin se on se, millä siinä omassa ruudessa pystyy pysymään. Vaikka mieli yrittää selittää miljoonalla hyvällä syyllä ylikirjoittaa sitä sydämen tietoa. Tämä on ehkä se koulu, mitä me tässä tiukimmillaan käydään. Että me alettaisiin löytää se luottamus sydämeen tietoon ja sydämen erottelukykyyn, että mikä on totta itselle ja mikä on taas ulkopuolelta tai omasta egosta tulevaa käänteistä. Kyllä. Ja sitten taas toisaalta se vanha sanonta, että pelko on järjen surma. että pelko saapi niin kuin ajatukset kääntymään aina siihen pahimpaan katastrofiajatteluun, että täytyy niin kuin pystyä sitten taas niin kuin huomioimaan se, että kun on hyvin perillä tavallaan omista tunteista ja tietää, että tavallaan semmoinen itsereflektiota joutuu harjoittamaan aika monta kertaa, että
minkä takia tässä tilanteessa minussa herää näitä tunteita, mitkä siihen niin kuin liittyy ja tavallaan joutuu opettelemaan siellä, vähän niin kuin tunnistamaan niitä, sitä tilannetta ja pysäyttämään sitä, niin kuin sitä virtaa. Kyllä. Kyllä, ne on mielenkiintoisia kysymyksiä sinällään noin. Siniselle myrskylle haluaisin sanoakin, että sinähän olet tullut punainen kuu on sun haaste liikkeelle paneva voima, niin kuu edustaa tunteita, just sitä solumuistia, kehomuistia ja muistia koko maailmankaikkeudesta, niin sä oot erityisesti tullut tähän elämään opiskelemaan tunteita ja niiden haltuunottoa ja niiden moninaisuutta ja äärimmäisyyksiä. Kyllä, niitä on saanut tässä opetella ja tuskinpa tuo ihan heti loppuun noin oppikoulut. Todennäköisesti elämä on matka, ei päämäärä. Aina kun on jonkun asian oivaltanut, niin hetken päästä taas vähän levätään ja sitten taas opiskellaan jotain uutta. Kyllä. Näinpä on. Joo, pitäisiköhän meidän pikkuhiljaa käydä niin lyhykäisellä tauolla ja ottamassa vähän teetä kurkulle, että ei ihan ala niin ääni häviämään ja katoamaan lopullisesti. Että pidetään tuommoinen, olisiko 10 minuuttia taukoa ja palataan sitten asiaan taas uudelleen. Ja näin olemme takaisin asiassa. Pienien ääniefektien ja tehosteiden kanssa vaihtelimme tässä matkan varrella vähän täällä nopeampaa nettiä, koska todettiin, että pieniä haittapuolia tämmöisestä mobiiliyhteyksestä, mutta nyt taas uudella innolla edetään. Ja meillähän on tosiaan täällä Päivi Kaskimäki vieraana siellä langan toisessa päässä ja tässäpä hän sitten onkin. Joo, meillä on keskustelua käyty näistä Maya-astrologian asioista ja täällä on ihmiset laitellut kysymyksiä, että lähinnä niin kuin tästä omista merkeistään, että mitä tämä valkoinen sähköinen maailmojen sillanrakentaja esimerkiksi, niin mitä siihen liittyy tässä ajassa. Haluatko vastata tällaisiin yksittäisiin kysymyksiin? No miksei. Maailmojen sillanrakentajahan on nimensä mukaisesti niin kuin siltojen rakentaja, yhdistää ihmisiä, ryhmiä, hyvinkin erilaisia näkökulmia, on semmoinen neuvotteleva diplomaatti, lempeä, empaattinen, anteeksi antamisen mestari. Ja pitäisi ihan ensimmäisenä opetella olemaan armollinen ja anteeksi antava itselleen. Että keltainen soturi haastaa valkoista maailmojen sillanrakentaja pysymään niin kuin omassa voimassa, vaikka onkin verkostoissa vaikuttava, jopa yhteiskunnallisesti ryhmissä ja verkostoissa vaikuttava ihminen. Ja valkoinen maailmojen sillanrakentaja muinaisille majoille tässä kalenterissa jokainen näistä symboleista oli päivän jumaluus. Niin sillanrakentaja jumaluus oli Simi ja se on kuoleman jumaluus muinaisille majoille. Eli se ei niinkään aina tarkoita konkreettista kuolemaa, mutta se usein ihminen, joka syntyy tuolla merkillä, niin kohtaa kuoleman syvimmän opetuksen. Eli voi olla, että kuolema jollakin tavalla elämässä näyttäytyy tai työskentelee saattohoitajana, haudankaivajana. Sillanrakentajat jollakin tavalla saattaa niin kuin olla tekemisessä kuolemaan liittyviä asioiden kanssa. Tai kuolema saattaa olla tosi pelottava asia, tai se voi olla päivän selvin asia, että se sillanrakentajahan yhdistää maailmoja sekä näkyvää että näkymätöntä. Ja usein toimii hyvin vahvana valotolppana sitten tuonne henkimaailman puolelle. Ja sillä sähköisellä, luovalla tavalla, yllättävällä tavalla. Aivan. Joo. Haluatko vastata vielä toisenkin? No. Joo, eli täällä tuli aikaisemmin tällainen kuin keltainen galaktinen aurinko. Oi. Ja tänään on auringon päivä.
Elikkä... Tänään on keltaiselle galaktiselle auringolle ollut erittäin suotuinen päivä, kun sointukin menee vielä siihen omaan. Mutta sä oot syntynyt sellaisena päivänä. Tässä Maya-kalenterissa on silloin, kun oli keltaisen galaktisen auringon päivä. Niin silloin oli tämmöinen erityinen Maya-kuningas Pakal Votanin hauta-arkku kanteen kaiverettu päivä. Niitä on 13. Ja tämä päivä 60, jolloin keltainen galaktinen aurinko on syntynyt, niin se on tämmöinen tähtilinjauspäivä. Että todennäköisesti sieltä löytyy aika paljon psyykkistä kapasiteettia ja ymmärrystä, kyvykkyyttä, vahva taivaskanava. Se galaktinen se on luku 8. Ja galaktinen toiminnan tapa on näkyväksi tulevan rakkauden teot, hyvin lempeä, hyvin kannustava, sparraava, terapeuttinen, joka opiskelee elämässään oman rajan vetämistä. Ja sitten kun siihen tulee vielä tuo keltainen aurinko, joka tarkoittaa sellaista hyvin juuri sitä pyyteettömän rakkauden kautta toimimista, niin todennäköisesti siellä on hyvin lempeä, herkkä, psyykkinen ihminen tällä merkillä syntynyt. Auringon teemoissa voisi sanoa, että ei tarvitse kaiken olla niin täydellistä, vaan hyväksy itsessäsi kaikki inhimillisyys ja erehtyväisyys ja romahtelevaisuus ja luovu siitä ylitäydellisen maailman rakentamisesta. Aivan, aivan. Tosiaan tässä jäi vähän kesken pikkasen näiden värien kanssa, eli kun käsiteltiin näitä, mitkä kaikki värit tässä niin kun yleensä on mukana näissä, niin oltiko me punaisessa menossa, kun ääni feidaantui maailman tuuliin? Mitä se punainen tarkoittaa? Punainen aina aloittaa kaiken tässä Maya-kalenterissa. Punainen on se, joka aloittaa, käynnistää ja synnyttää. Se on tunne, vesielementti tunteella, vaistolla, aisteilla. Sitä seuraa valkoinen. Valkoinen on määrittelijä, selkeyttäjä, kirkastaja, mielen alueen merkki, eli siihen tunteen rinnalle tulee tasapainoinen mieli ja ajattelu, että ne on tasapainossa. Sitten kun ne on tasapainossa, niin sitten tulee sininen, joka on se, joka toimii. Ja sitten tulee keltainen, joka on tulielementti ja tarkoittaa tehtävänä kypsyttää, saattaa valmiiksi, ilmentää, näyttää, näkyä. Että siellä olisi meidän 4 päivän syklitys näiden värien myötä. Kyllä. No. Ja mitä nämä muut värit, mitä ei ehditty käsittelemään, niin mitä niitä? Ne väri oli tässä. Joo, okei, okay, eli ne oli siinä. Joo. Kyllä. Joo. Sä oot sitten myöskin yhdeltä lempinimeltä, oliko se Tähtimama vai miten se oli monelle? Mistä tämä sai juurensa aikana? No se tulee varmaan siitä, että mä oon aika paljon tähti-ihmisten kanssa tekemisissä. Ja usein tämä Maya-astrologiahan on hyvin niin kuin tähti. Se vaan niin kuin aktivoi jotain niitä omia tähtijuuria. Ja usein mä asiakkaiden kanssa keskustelen heidän tähtijuuristaan ja et mikä heistä, mikä paikka tai heistä välittyy kulloinkin ja minkä tähtijärjestelmän persoonallisuuden piirteitä saattaa olla tässä inkarnaatiossa. Ja kyllä mulla on erittäin hyviä tähtisiskoja, tähtiveljiä ystäväpiirissä, että kyllä ihmiset on varonnut sitten kutsua mua tähtimamaksi. Aivan, aivan. Miten oliko kuitenkin näin, jos ihan väärin muista sieltä edelliseltä kerralta, niin sulla ei itsellä ollut kuitenkaan sitten niin kuin kontakteja muuta kuin sitten, oliko unitasolle lähinnä? Joo. Joo, näin mä muistelin, joo. Ja kehotustissa mutta... ollut ja kyllä. Juuri. Mutta olet kuitenkin tähän aiheeseen joutunut asiakkaidenkin kautta perehtymään hyvin paljon. Onko jotain, mitä haluaisit sieltä tuoda niin kuin tähän, ihmiset on kuitenkin hyvin kiinnostuneita tästä puolesta, niin onko jotain sellaista, mitä
pystyisit niin kuin jakamaan tässä niin kuin tällaisia tähti-ihmisiin liittyviä asioita? No, mistä tietää olevansa tähti-ihminen? No ihan estekin. Joka ainoa sielu, meistä jokainen, meidät jokainen tämän maapallon ihmisestä on tehty tähtiaineksista. Me ollaan tehty samoista alkuaineista. Ja mä ymmärrän, mun havaintomaailmassa sielu inkarnoituu yhä uudestaan ja uudestaan aina. Inkarnoituu uudestaan. Ja ei välttämättä pelkästään maapallolle, vaan niin kuin kaikkeuksiin, eri tähtijärjestelmiin, eri universumeihin. Että meidän sielut elää eri tähdillä. Että meissä kaikissa on se tähti-ihminen. Ja toiset muistaa sen ja toiset ei muista. Toisilla on vahvoja kokemuksia, avaruuskokemuksia. Toisille se tieto on vain itsestään selvää, vaikkei heillä ole ollut koskaan mitään tällaisia kokemuksia. Mutta sitä vaan niin kuin tähtiin tuijotellaan. Että aika moni semmoinen tähti-ihminen, jolla se muisti on auki, niin muistaa lapsuudessa maanneensa hangella ja tuijotelleensa tähtiin, ajatelleensa, että tuolla jossakin on jotain elämää. Ja kyllä mun mielestä niin kuin tässä ajassa niin tälle planeetalle on syntynyt tosi paljon esimerkiksi plejadilaisilla persoonallisuudella tai sieltä tulleita sieluja, venuslaisia sieluja ja eri tähtijärjestelmistä tulleita sieluja, jotka ei enää unohda niitä tähtijuuriaan, koska he on tulleet auttamaan tätä maapalloa yhdistymään takaisin siihen galaktiseen yhteyteen, koska maapallo on osa linnunrata galaksia ja me maapallon kansalaiset olemme galaksin kansalaisia. Mm. Ja meillä siellä kehon muistissa jossakin se meidän muisti niin kuin näissä energioissa erityisesti aktivoituu ja avautuu ja herättää just näitä erikoisia kokemuksia, herkistyviä aistikokemuksia, jotta me päästäisiin palaamaan siihen alkuperäiseen yhteyteemme. Ja, mutta sitten kun puhuttiin noista väreistä, niin esimerkiksi andromedalaiset usein näkyy mulle sellaisena lilan sävytteisinä, tumman lilaa tai eri lilan sävyjä. Se on jännä, hyvin omanlaisensa persoonallisuus. Andromedahan on tämä linnunrata galaksin lähin naapuri galaksi, että se on niin 4,3 valovuotta. Mitä? Ja oliko se 4,3 valovuotta? Joo. Kyllä. Miten sitten näissä, jos puhutaan niin kuin tavallaan tästä niin sanotusta tähtiperheestä ja tavallaan siitä galaktisesta perheestä, niin oletko näitä henkilöitä, jotka on niin kuin näitä tähti-ihmisiä, ja oletko kuullut heidän niin kuin kanavoineen tai puhuneen siitä, että onko tuolla olemassa jonkinnäköinen hallinnollinen järjestelmä ja tavallaan niin kuin se, että mikä on meidät joskus aikoinaan tästä muusta tähtiyhteydestä erottanut ja mikä sitten hyväksyy meitä takaisin, jos hyväksyy? Onko tämmöistä hallintoelintä olemassa niin kuin tähteen välisesti? Oletko kuullut moisesta? En ole sellaisesta kuullut, että meidät olisi niin kuin skipattu Pekka jostain galaktisesta kärrystä ja nyt me sitten anomme sinne audienssia takaisin. Että onhan toki tosi paljon erilaisia kirjoituksia, kirjoja ja kanavointeja, näkemyksiä tämän maapallon kehityshistoriasta ja miten tätä on asutettu ja ketkä tänne on ensin tulleet. Ja ehkä mulle tuossa ensimmäisenä tulee mieleen se, että jossain tämän ihmiskunnan kehitysvaiheessa niin kun jotkut ei niin miellyttävät ehkä reptiilimaiset rodut, sen takia me ehkä pelätään käärmeitä niin paljon, onko meissä joku alkukantainen käärmeen pelko, en tiedä, mutta voisiko se olla niin, että jotkut epämiellyttävät rodut on tänne maapallolle tullut ja päässeet vaikuttamaan meidän DNAhan tai meidän potentiaaliin jollakin tavalla meidän kehityksessä siten edesauttaen sitä meidän unohdusprosessia.
onko meidän luonnonvaroja tai meidän kultaa tai mineraaleja täältä haluttu viedä jonnekin muualle ja onko siinä rytäkässä ehkä ihmiset valjastettu olemaan enemmän niin kuin piuhat poikki olevia orjia tässä työssä. En tiedä, voiko sitäkään näin suoraan sanoa, että et tässä meidän niin kuin evoluution ja kehitysvaiheessa on saattanut tapahtua vaikka mitä, joka on aiheuttanut sitä meidän muistin pois kytkeytymistä ja meidän yhteyden häviämistä. Tai sitä on voinut tapahtua erilaisissa vaiheissa meidän evoluutioaikana. Että kyllä mä näkisin ennemminkin, että kyllä tuolta toiselta puolta meitä erityisesti kannustettaisiin nyt löytämään itsestämme se rakkauden voima ja se sydämen voima, jonka avulla me voisimme saatella tämän meidän planeettamme takaisin siihen paloperheen yhteyteen. Mm. Et kyllä mä näkisin, että sieltä enemmän niin kuin autetaan monesta suunnasta ja tokihan siellä on omat galaktiset neuvostonsa, jotka valvoo, auttaa, suojaa, kannustaa meitä kaikin käytössä olevin tavoin. Mitä sä ajattelet, onko olemassa niin täällä meidän fyysisellä tasolla muita niin kuin tavallaan tämmöisiä tähtirotuja, jotka elää tätä samaa olemisen tasoa kuin me, vai onko ne järjestää jo tavallaan päässeet tästä fyysisyydestä irti? Mä oon ymmärtänyt, että täällä saattaa meidän keskuudessa tallustella hyvinkin monenlaisia tähtiolentoja eri roduista. Sanotaan, että esimerkiksi plejadilaiset on niin samannäköisiä kuin ihmiset, että heitä ei välttämättä erota mastoista. Että heillä on ehkä vaan korvat pikkusen alempana ja silmät tosi suuret, mutta että kyllä mä oon kuullut ihmeellisiä tarinoita ihmisiltä, minkälaisia vastaantulijoita ja liftareita tulee vastaan ja jotka selvästi ei ole täältä kotosi, jotka on niin kuin syystä tai toisesta päätynyt niin kuin ihan väärillä vaatteilla ja varustuksella ihan väärään paikkaan kyselemään ja vähän avuttomana etsimään apua. Mm. Et kyllä silloin tuntuu, että silloin on niin kuin ollut joku tähteläinen muusta tähtijärjestelmästä tai muilta planeetoilta täällä maapallovierailulla. Ja kyllähän tietysti täältä maapallolta saattaa olla monenlaisiakin yhteyksiä toisille tähdistöille, joista me ei välttämättä tiedetä. Mutta kyllä se yhteys jollakin tavalla on olemassa, että voihan se olla myös niin, että se vaan tietoisesti pidetään meiltä piilossa. Kyllä. Matti 42 kysyy tästä, että milloin maijat elivät Meksikossa, onko Atlantis eri aikaa? Maijakulttuuriin tosiaan se klassinen kukoistavin kausi loppui aika nopeasti 830-luvun kieppeillä, 800-luvun lopupuolella. On löydetty niin kuin kymmeniä tuhansia vuosia vanhoja pyramideja, temppeleitä, käsittääkseni valtamerestäkin sieltä, jotka viittaisi siihen, että maijakulttuuri ja sen tämän kaltainen kulttuuri, mikä se nimike silloin on ollutkaan, niin on kukoistanut ehkä valtavan kauan aikaa sitten jo. No, sitten päästään siihen, että tällä maapallolla on omat kehitysvaiheensa ja omat erityiset mantereensa ja voiko olla niin, että on ollut ensin muu manner, muu kehitysvaihe tällä planeetalla, sitten Lemuria, kehitysvaihe tai Lemurian manner ja sitten Atlantis. Ja usein ajatellaan, että siellä Havaijin suunnalla olisi Lemurian jäänteet, että Lemurian korkeat vuorehuiput on jäänyt Havaijin saariksi sinne. Mutta se on näkemyksiä, että oliko se Lemuria vai oliko se muu mannerta. Ja
Ja jossakin olen törmännyt sellaiseen tutkimukseen, että maijat olisi Atlantikselta tulleita siirtyneet sinne. Että Atlantiksen tuhon jälkeen esimerkiksi maijat olisi siirtynyt sinne Väli-Amerikkaan jatkamaan sitä Atlantiksen kukoistavaa kulttuuria siellä. Kuten ehkä Egypti ja Tiibet ja Englanti ja druidit on Atlantiksen jälkeisiä kulttuureja. Aivan, aivan. Oskari Kekkosella on tämmöinen kysymys, että mikä ja milloin sai sinut sisään juuri maijatietoisuuteen ja mistä ammennat maijatietosi? Lukusuosituksia vähän niin kuin kyselee. 2000-luvun alussa minä olen messuilla Nipolissa, pysähdyin yhden pöydän ääreen, jossa oli karttoja ja kaiken maailman matskua ja naisihminen, ja siitä se alkoi. Nainen oli Anneli Leivo ja yhteistyössä Marko Palojärven kanssa. Markollakin on niin pitkät historiat tähän aiheeseen. Marko on tuottanut tosi paljon sitä rakennetta ja sitä niin kuin, tietoa siihen, että joo, silloin se alkoi harrastuksesta ja innostuksesta, ja siinä meni muutama vuosi sitten, kun se alkoi kääntyä niin kuin osatoimiseksi ja samaan aikaan myös hahmotti tämän oman näkemisensä ja et selvänäkijänä ja maija-astrologina on tehnyt töitä. Et siellä 2008, kun se oli, kun siirryin sitten koko päivä toimisesti, yrittäjätoimisesti tätä tekemään. Joo. Ja se on vienyt mennessään, se on hyvin koukuttava juttu. Niin, minä olen kuullut kanssa, että mitkä on sitten niitä kirjallisuuksia ja lukusuosituksia tähän maijapuoleen? Se on aika levällänsä se materiaali. Nettisivusto sellainen kuin Law of Time, eli ajanlaki. Jose Arguellesin käynnistämä sivusto on kyllä tosi laaja ja hän on paljon kirjoittanut, mutta ne on kaikki englanninkielisiä, paitsi se yksi kirja Tie yli tieteen ja teknologian rajojen on käännetty suomeksi Jose Arguellesilta. Siitä on painos loppunut jo kauan aikaa sitten, mutta se voi Divaresta tai nettikirppikseltä tai jostain löytää. Tai kirjastoista. Siinä hän on pyöritellyt tätä Tolkienia kyllä sitten niin monin eri tavoin ja niin mutkikkaasti, että sieltä varmaan tutkiva sielu löytää vaikka mitä koordinaatteja. Mä oon itse kirjoittanut tällaisen maija-astrologia-opiskelumatsku, johon mä oon koonnut nämä merkit ja soinnut ja värit ja toimintatavat ja vähän kaikkea tästä asiasta. Ja sitten noista maija-merkeistä, siitä omasta merkistä saa tietoa tietysti sieltä mun sivuilta, siitä laskurista. Mutta että lukemista on enimmäkseen englanninkielistä. Että siellä on esimerkiksi englanninkielisellä kielellä semmoinen kuin Ariel Spielberg. Hetkinen, mäpä näytän sen. Tää on semmoinen aika kivat, koska täältä voi löytää noille... Maija Orakkeli. Niin, Maija Orakkeli. Galactic Language of Light. Galaktinen valon kieli. Ariel Spielberg ja Michael Briner. No, symbolit taitaa kuulua aika vahvasti tähän maijakulttuurin, no. Tai maija... astrologiaa. Kyllä. No, täällä on ne symbolit erittäin hyvin selitetty ja tästä tulee semmoinen tarotkorttipakka niistä symboleista myös mukana, että sieltä voi aina vähän katsoa, että mitäs mä tänään tarvitsen. Kyllä. Pidätkö sä itse kursseja tähän niin kuin maija-astrologiaan, että kurssitätkö sä ihmisiä? Joo, mä pidän kursseja ja teen Skypelläkin sellaisia henkkokoulutuksia ja sitten kursseja. Joo. Kursseja ja erilaisia illanviettoja tapahtumia, joissa pääsee tutkimaan sitä omaa merkkiä. Siellä mun nettisivuilla, kun menee tietokoneella, niin siellä on semmoinen osio, jossa lukee tulostettava maijamateriaali, niin sieltä voi
tulostaa tuon Zolkin kalenterin ja sitten merkit ja soinnut niille sen selityksen ja myös laskentaohjeet, miten lasketaan manuaalisesti, että mikä päivä siinä milloinkin on tai mikä on oma merkki. Just. Sitten pääsee sitten kartalle. Mm. Sitten oikeasti, niin jos haluaa kalenteria lähteä seuraamaan, miten mikäkin ajanjakso vaikuttaa meihin yleisesti ja henkilökohtaisesti, niin sitten mulla on, siellä mun sivuilla voi liittyä sinne oma maija ja sen palvelu. Siinä ei tarvitse tietää, kun se oma merkki ja sen jälkeen vaan lukee sitä tekstiä ja katsoo, että jaha, milloin on tähtiporttipäivät ja milloin on energiapäivät ja miten se vaikuttaa minun merkkiini ja mitkä on kasvuteemat ja psyykkiset ja fyysiset oireet. Ja. Silloin kun on tähtiporttipäivät, niin tarkoittaako se silloin, että tavallaan noihin taivaallisiin energioihin on niin kuin paremmat yhteydet vai mitä se tarkoittaa? Joo. Tässä on tosiaan tässä kalenterissa on näitä tällaisia tummennettuja ruutuja. Nämä on niin sanottuja galaktisen aktivaation porttipäiviä. Ja on näkemyksiä, että pitivätkö muinaiset maijat näiden galaktisen aktivaation porttipäivinä niin yhteyttä esimerkiksi Pleiadeille, jos hauta-arkun kanteen merkattua päivää, jotka tuossa äsken mainitsinkin, niin ne on semmoisia tähtilinjauspäiviä, jotka saattaa hyvinkin omalla tavallansa sitten itse kukastakin niin kuin aktivoida ja välillä väsyttää ja välillä ylivirkistää ja joskus voi olla hyvin vahvoja kehollisia tuntemuksia. Joo, aivan, aivan, kyllä. Tässä From Stars nimimerkki kyseli näitä, millaiset teemat Maija-kalenterin mukaan tiedossa seuraavat 2-4 viikon aikana. Tässähän tuli jo itse asiassa esille se, että tämä koko kalenteri alkaa nyt ihan uudestaan ja sinällään tämä alussa vähän puhuttiin, mutta en enää nyt muista, että mitä sä sanoit näistä teemoista kuukauden ajan. No, jos mä ajattelen ihan nopeasti, niin kun noitten aina 13 päivää kestää yksi aaltojakso, niin silloin aina se tietty oma erityisteemansa sen lisäksi, että joka päivä se energia aina vaihtuu, niin huomisesta eteenpäin 13 päivää ollaan punaisen lohikäärmeen aaltojaksossa luottamus ja uuden synnyttäminen. Niin 12.4. alkaa taikurin aaltojakso, kestää 24.4. asti ja siellä ollaan taas niin kuin taikuri, sisäinen näkijä, itsetuntemus, itseluottamus, selkeyden hakeminen ja just se oman sydämen ja oman tiedon kuuntelu. Sisäänpäin kääntyvää, kotiinpäin vetävää energiaa todella. Ja 25. huhtikuuta alkaa sinisen käden aaltojakso, joka loppuu 7.5. Ja sininen käsi edustaa kanssaluomista, yhdistymistä siihen korkeampaan luojaan ja sen oivaltamista, että olen kanssaluoja täällä maapallolla. Eli ensin luotat ja sitten luotat itseesi ja sitten lähdet toimimaan sen niin kuin kanssaluojana. Ja energian pitää saada virrata vapaana. Ja käden aaltojaksossa huhti-toukokuun tai siellä, niin kyllä siellä niin kuin vahva parantuminen ja eheytyminen, vanhasta irti päästäminen, käsien tyhjääminen. Ja tuli tämä hermosto nyt aika vahvasti, tämä kehollinen parantuminen. Että 8.5. sitten viiva 25. on keltainen aurinko, päämääränä kaiken ylittävä rakkaustietoisuus. Että kaikki, mitä me liitetään aurinkoon, miten se ylläpitää elämää tällä planeetalla. Ja hyvin vahva niin kuin semmoinen pyyteettömä rakkauden laatu, jota varmaan jokainen meistä on vuosikausia tässä henkisellä tiellä tavoitelleet, niin kuinka se pääsee sitten ilmentymään siellä toukokuun alkupuolella, että näillä energioilla, kun mä ajattelen niin esimerkiksi tämä koronavirustilanne, niin ne, jotka osaa nyt niin kuin kääntää nämä asiat positiiviseen suuntaan ja nähdä, miten huikeita siunauksia, oivalluksia tämä tilanne sisältää ihan omassa arjessa, elämässä, toimintatavoissa,
mä itse esimerkiksi oivalsin, että hei, tämä on pistänyt mut toimimaan just sillä lailla, kun mä oon jo monta vuotta puhunut, että mun pitäisi enemmän nyt tälleen ja tälleen toimia. Niin itse asiassa poikani kannustamassa, että äiti, huomasit sä, että sä oot nyt tämän korona-aikana ruvennut just toimia sillä lailla, kun sä oot suunnitellut. Eli niin kuin olisi tärkeää oivaltaa, että miten, mitä siunauksia, mitä mahdollisuuksia nämä tilanteet sisältää, koska tähän on, tuntuu, että positiivista oivallusta löytyy joka päivä, kun lakkaa ajattelemasta sitä negatiivisuutta eikä lähde siihen pelkoon mukaan. Niin mulla on semmoinen tunne, että toi huhtikuu on jonkunlainen käännekuukausi meillä täällä Suomessa. Että jollakin tavalla joku asia, että voi olla, että me toukokuussa ollaan jo hyvinkin niin kuin rakkaudellisissa onnistumisen tyytyväisyyden energioissa ja tultu ulos tästä putkesta niin sanotusti. Niin, tai ainakin niin tätä pelkoa ei enää ole niin vahvana esillä, että se on niin Joo. kuin onnistuttunut transformoitumaan toisenlaiseksi energiaksi. Ja sitten haluaisin sanoa, että erittäin vahva kaksoisenergiaporttipäivä on 18.4. Siellä on sekä galaktisen aktivaation porttipäivä että tähtilinjauspäivä molemmat. Ja ne usein voi tuntua niin kuin ihan kehollisina, niska, nielu, aistit. Joku tuntee jopa käpyrauhasen särkyjä, kolmas silmä. Siellä on mitä ilmeisimminkin hyvin vahva telakoitumispäivä. Että millä tavalla, minkälaiseen energiaan sitä pääseekään sitten niin kuin telakoitumaan ja ankkuroitumaan. Joo, mielenkiintoisia aikoja toisin sanoen tullaan elämään. Haluaisitko nostaa niistä symboleista, mitä tuolla niin kuin Maijassa on näissä merkeissä, niin jotain niin kuin sellaista, mikä itselle on niin kuin merkityksellistä ja tärkeää ja mitkä on niitä sellaisia symboleita, jotka niin kuin sun elämässä on tullut koko ajan vastaan? No mun elämässä aika vahvasti on tullut vastaan just se maailmojen sillanrakentaja. Mun oma syntymämerkki on siellä maailmojen sillanrakentaja aaltojaksossa, eli voisiko nyt sanoa, että kuolemanvoima aaltojaksossa mun isä on kuollut, kun mä olen 7 vuotta just täyttänyt joulupäivänä. Maailmojen sillanrakentajan päivä oli silloin kalenterissa, kun hän kuoli. Mun äiti on kuollut maailmojen sillanrakentajan päivänä. No. Se liittyy sellaiseen kvartettiin, johon tulee sitten sininen kotka sinne alitajunnaksi, täydentäjäksi. Niin siihen linkittyy tällaisia asioita, että esimerkiksi niin kuin mä olen ollut perustamassa tällaisen kotkan päivänä sitten omaa vapaata koulua joskus 2000-luvun puolivälissä tänne Tampereelle, tavannut tärkeitä ihmisiä. Mun lapsenlapsi on syntynyt tällaiseen Kotkan päivään, joka linkittyy tähän mun äitini kuolinpäivään, että vanha jää pois, niin myöhemmin kun mennään sykleä eteenpäin, niin uutta syntyy tilalle. Että täällä on tietyt 4 päivää, jotka on rytmittänyt niin kuin tietysti vuosien saatossa kierros kierrokselta, mutta mä oon alkanut seurata tiettyjä energioita, tiettyjä päiviä, koska niin kuin niissä usein voi syntyä jotain tosi henkilökohtaisesti merkittävää. Mutta että yleisesti ottaen niin kuin, erityisesti näistä ei mikään merkki sillä vahvasti, ne tuntuu, että ne on kaikki yhtä tärkeitä. Ja tietysti se oma haastemerkki, kun mä oon punainen kuu, niin mun haaste on sininen myrsky. Jaha, mä olen sun Me haaste. ollaan toistemme haasteet. Ilman, koska tämä on ollut vähän tämä tekniikka pätkinyt tässä meidän välissä. Sätiseekö meillä sähköt? Kyllä, meillä tuntunut vähän tässä haasteita olevan. Joo, no ei mun mielestä. No, Ja mulla on ollut täällä päässä ollut noita haasteita, on joutunut muutaman kerran laittamaan tuon yhteyden uudestaan päälle. niin. No ehkä se tekee tästä vain jännittävän päivän. Vähän vetovoimaa.
Kyllä vain, kyllä vain. Mut joo, niin kun, jos ajatellaan tätä haastetta, niin se ei tarkoita tässä, että se olisi negatiivinen, vaan se on ennen kaikkea just se, minkä on oikein tullut ottaa haltuun tässä elämässä. Mm. Ja se on niin kun itselle se oman voiman toinen puolisko, että niin sanotusti me ollaan samassa sieluperheessä sunkaan, kun me ollaan siinä kuu-myrskyaspektissa. Okei, se on mielenkiintoinen sivuhuomio. No niin. Niin tota, joo, niin tietysti aina sitä itse tulee vähän katsottua noita myrskypäiviä, että miten ne menee, että mitäs uutta tänään voisin oivaltaa. Mutta kyllähän nykyään niin kuin tuntuu, että kaikki tapahtuu niin nopeasti, informaatiota tulee joka suunnalta ja että niin, nopeutuvassa maailmassa kaikki asiat nopeutuu. Mitä sä ajattelet tästä nykymaailman menosta, että mitkä on sun mielestä niitä kaikkein suurimpia haasteita ja mikä on tavallaan se suunta, jota kohti toivoisit tämän meidän ihmiskunnan ja yhteiskunnan niin kuin menevän? No noita haasteita, että mikä olisi nyt suurin haaste tällä hetkellä. Mulle tuli ensimmäisenä mieleen tämä teknologia. Oikeastaan tämä informaatiotulva. Et kun tämä tuntuu vievän sitä mahdottunutta maayhteyttä, kun tulee kahdesta kännykästä tekstiviestiä, messejä, WhatsAppia, sähköpostia muutamasta osoitteesta ja sinne tänne ja tuonne sitä informaatiota tulee niin monelta suunnalta. Ja sitten kun on tämmöinen vähän neitsyt nipottaja tai nousumerkki, niin on neitsyt. Niin huomaan, että mä niin kuin yritän koko ajan niin kuin kaiken hoitaa tosi by the book. Se näkyy mun Maija-kartallakin, tosi kurinalaisesti tehdään kaikkea. Niin ei tässä niin kuin pysy perässä ainakaan meikäläisen kaltainen ihminen, kun pitäisi vaan päästä irti ja antaa mennä siinä flowssa ja antaa asioita olla vähän kaaoksessa. Mutta kaiken kaikkiaan teknologista viestintää tulee niin paljon nopeammin. Kaikki on enemmän tehokkaampaa. Yhteiskunnan niin kuin koneet jauhaa nopeammin ja täydellisemmin. Ja ihmisen pitäisi sitten siihen samaan koneiden täydelliseen tahtiin säätyä. Niin, musta tuntuu, että meiltä kaikilta ihmisiltä on vaadittu jo ihan liikaa. Et me ollaan niin kuin jotenkin meidän kestokyvyn äärirajoilla. Teknologia on ottanut meistä yliotteen. Me ei tulla enää toimeen ilman sitä. Se on toisaalta tosi hyvä, mutta se on toisaalta myös hyvin kuormittava. Ja ehkä tämä pakko pysähdys kotioloihin tai näissä koronaolosuhteissa tarjoaa joillekin ihmisille todella kaivatun hengähdystauon. Tämä on ainakin mahdollisuuden järjestellä asioita uuteen järjestykseen, jossa huomioitaisiin se inhimillisyys. Et ei meidän näiden koneiden kanssa tarvitsisi niinku kilpaa juosta eikä yrittää olla yhtä hyviä kuin ne. Millä tavalla sä muuttasit tätä kaikkea? Jos sulla olisi kaikki valta nyt päättää. Kyllä toivoisi, että jollakin tavalla semmoista inhimillisempää, kevennetympää, rakkaudellista, jossa niin kuin mentäisi ihminen edellä. Ja että meidän tarvitsisi tehdä asioita, niin kuin, että me voitaisiin tehdä asioita intohimosta siksi, että me nautitaan. Ei sen takia, että meidän pitää hankkia rahaa ja tulla toimeen ja selvitä. Että väkisin on pakko vääntää, vaikka ei jaksaisi tai on vastoin omia arvoja. Niin, että niin kuin säätymistä sellaiseen, että ihmisellä olisi niin kuin aikaa toteuttaa, kehittää itseänsä, harrastaa, olla lomailla, vapailla. Seurata omaa luonnollista sykettä, että jos nukuttaa, niin saisi nukkua. Ja kun on nälkä, niin saisi syödä silloin ja toteuttaa itseään niin kuin sen oman sydämensä kutsumuksen kautta enemmän. Ja et elämä olisi pelkkää niin kuin työn tekemistä ja suorittamista ja hengissä se taloudellisesta syystä selviytymistä, että semmoista niin kuin tasapainoa tähän rahan ja materian plus sen sisäisen niin kuin
omien tarpeidensa ja sisäisen kutsumuksensa täyttämiseksi. Minkälaisen roolin toivoisit tavallaan niin kuin sitten esimerkiksi tämmöiselle henkisyydelle ja maailmankuvalle niin tulevaisuuden yhteiskunnassa? Aika jännä. Tuli vähän semmoinen atlantislainen fiilis, että semmoinen hyvin yksilön ja yhteisön hyvinvointi edellä oleva maailma, jossa mennään niillä sydämen arvoilla ja tasa-arvoisesti hyväksy ymmärtäen, että olemme kaikki yhtä. Ja että meillä on kaikilla niin kuin oma tärkeä merkitys tässä kokonaisuudessa, että nämä vaihtoehtoiset erilaiset hoitometodit ja saisi olla näkyvästi esillä, ettei olisi tällaista vastakkainasettelua enää tieteen ja henkisyyden välillä, vaan olisi tietoisuutta ja kaiken hyväksyntää, että saisi niin kuin ottaa asioista ne parhaat kaikkien hyväksi ja hyvinvoinniksi, oli se sitten lääketiede tai koulutus, mikä tahansa. Mutta kyllähän niin kuin maailman arvot saisi muuttua enemmän siihen suuntaan, jossa pidetään huolta myös luonnosta, tästä planeetasta, tiedostetaan, mikä vaikutus meillä on. Et ihmiset olisi omassa voimassa ja pystyisi toimimaan niin kuin tietoisena ja sydän edellä. Joten tässä ollaan koko ajan luotu tuonne kollektiivisen tietoisuuteen tätä uutta mallia ajattelemalla ja puhumalla siitä, millaista maailmaa me haluamme. Eikö tämä ole juuri se tapa, jolla niin meidän on mahdollista saada jotain, kun me alamme niitä ajatuksia viljelemään? Joo, se on manifestointia kyllä. Ja juuri tämä, että tämä aika tai yleensä energia on, se on vähän kuin näkymätön ulottuvuus tai näkymätön viides elementti, jota me muovaillaan. Ja me muovataan sitä tunteilla, sanoilla, teoilla. Eli just tämä, että mäkin oikein niin kuin huomasin, että tuli ihan eri taivus itseltäkin lähti heti, kun ymmärtää sen, että kun tässä nyt vastaan ja mitä tilaan ja mitä toivon, niin juuri sitä mä tismallisesti olen tilaamassa ja luomassa tulevaisuuteen. Ja se nopeutuva aikahan tekee juuri sen, että mitä ihmeellisemmät asiat, mitä yksi ihminen toivoo tai kokee tarvitsevansa tai pyytää, sanoo ääneen, ne tulee tosi nopeasti. Eli manifestaatio nopeutuu. Ja näin ollen mä näkisin, että tämmöinen niinku kaoottisen oloinen globaali tilanne, mikä meillä nyt on, niin meidän on mahdollisuus myös tällä yhteisellä palomanifestaatiolla tulla uloskin tästä yhtä nopeasti. Et se ei ole niin kuin, se voi olla järjenvastainen, mutta se ei ole enää niin kuin mahdoton ollenkaan näissä uusissa energioissa. Kyllä, kyllä. Joo, tämä on yksi niitä hyvin tärkeitä kysymyksiä, että mitkä on ne keinot ja toisaalta se, millaisen tulevaisuuden me haluamme ja se, että se keino, että kuinka me sitten saavutamme sen, niin nämä kaikki tällaiset asiat niin pitäisi nyt oikeastaan niin kuin olla selkeänä ja lähteä niin kuin selvittämään nimenomaan tuomaan vaan niitä esille sitä positiivista puolta tavallaan, että se on ainoa keino, kun saamme irrottautua tavallaan siitä pelosta, joka vetää meitä vanhaan. Joo. Itse asiassa tähän väliin haluaisin jakaa. Mä kaivoin tuolta pitkästä aikaa Barbara Marciniakin kirjan Family of Light, valoperhe. Ja ne on hänen kanavointejaan Plejadeilta. Ja hän on useita kirjoja sieltä, ja hän siinä, mä avasin sen kirjan jostain sieltä, niin ensimmäisenä sieltä tuli vastaan, että meidän ihmisten tärkein värähtelytaajuus on rakkaus, ja
kun me ollaan siinä omassa rakkausvärähtelytaajuudessa, niin se on kaikista paras asia, jolla mikään myrkyllisyys tai viruksellisuus tai negatiivisuus ei pysty vaikuttamaan meitä, koska silloin kun me rakastetaan itseämme ja olemme siinä itsen rakastamisen kentässä, niin me ollaan rakastamassa kaikkia. Se leviää sinne kollektiiviin ja kun me hoidetaan ja vaalitaan itseämme, niin me ollaan hoitamassa ja vaalimassa koko planeettaa ja kaikkia ihmisiä. Ja silloin me ollaan siinä rakkausvärähteessä, jonka läpi ei tule mikään negatiivisuus. Eikä mikään toksisuus, myrkyllisyys. Eli se tuli vaan sieltä niin vahvasti. Mä ajattelin, että no kiitos tästä, että juuri nyt tarvitsin tämän. Ja tähän liittyen, tähän ykseyteen ja jakamiseen, niin Jukka kirjoittaa, että Diana Cooperin kirjojen mukaan raha menettää merkityksessä lähivuosina. Sitä ei enää tarvita mihinkään. Jakamisen ja yksilön periaate tulossa, jossa kaikille riittää tarve. Uskotko tähän? Manifestoidaan. Kyllä. Niin, uskon. Kyllä mä oon kuullut niin kuin noilta rahamaailman ammattilaisilta, että jo vuosia sitten me olisimme tarvinneet uuden rahajärjestelmän, että tämä meidän nykyinen systeemi ei toimi. Ja nyt kun siellä on tämä notkaus menossa, niin ihan selvästi tässä rakennetaan nyt uudenlaista systeemiä. Mä tilaisin koko aikaa, että tämä muutos menee sujuvasti ilman mitään hirveitä tragedioita ja hamstraamisia ja rytinöitä, vaan sillä tavalla niin sujuvasti ja lempeästi ja niin pehmeästi, että et siinä ei tarvitse olla mitään kärsimystä. Mutta ihan selvästi on vahvasti ilmoilla se, että talous ja rahamaailma on muutoksessa, mutta sehän tarkoittaa sitä, että silloin pitää työpaikkoja ja koko meidän niin sanotun struktuurin, niin kuin minkä varaan me on kaikki rakennettu täällä, niin jollakin tavallahan sen kuuluu muuttua. Että kun rahamaailma muuttuu, niin silloinhan koko meidän elämäntapa ja meidän yksilöiden tapa toimia ja elää ja tehdä työtä ja jakaa resursseja, kaikkihan sen on muututtava siinä samassa. Ja jostainhan se muutos lähtee. Ja sehän voi lähteä tällaisistakin näinkin nurinkurisesta tilanteesta kuin koronaviruksen aiheuttama tilanne. Että onhan tässä nyt jo nähty ilmoilla, että hallituksen pitää jakaa suoraan rahaa ja tukea ja kaikkea niin kuin ihmisille monin eri tavoin. Eli siinä on tavallaan niin kuin jonkunlainen muutos, rahamaailman muutos. Ja ehkä se on, mulla on semmoinen tunne, että meidän rahamaailma ei, eikä meidän maailma yleensäkään tule nyt enää olemaan entisellään tämän jälkeen. Että joku uuden kultaisen aikakauden siemen on nyt kylvetty kyllä niin jo syvemmin, tai oikeastaan se on kylvetty kauankaan sitten, mutta joku sieltä nyt tulee esiin jo sieltä pinnan alta. Että asiat etenee. Ja mulla on semmoinen tunne, että Suomi tulee olemaan aika vahvassa roolissa. Jonkunnäköisenä tiennäyttäjänä, pioneerina, ratkaisijana. Ja mä näkisin, että meillä ei ole vahingossa feminiinistä, vahvaa naisvoittoista hallitusta ja naispääministeriä. Että kun tähän aikaan liittyy vahva feminiinisyyden nouseminen, niin meillä se näkyy tuolla koko hallituksessa. Että tässä jotenkin synkronoituu tosi monet asiat nyt yhtä aikaa, niin kuin jotenkin tosi hyvään pakettiin. Ja sitten muistaessa vielä piti sanoa se, että mä juttelin Virtasen Arton kanssa, joka on astrologi, ja hän kertoi, että tämä viikko, mikä meillä nyt alkaa, niin länsimaisen astrologiankin taivaalla on hyvin poikkeukselliset konstellaatiot, joista mä en tietysti muistanut mitään tarkkaan, mutta astrologit varmaan tietää. Että hän sanoi, että tämä on niin sanottu rakkausviikko. Oliko se niin, että tismalleen tällaiset niin kuin yhdistelmät niin kuin länsimaisen astrologian kartalla oli joskus 840 jotain.
Ja vähän samankaltainen ollut 80-luvulla, jos mä nyt muistan oikein. Ja kun Maija-kalenteri, kaikkihan on tietenkin astronomia ja astrologia, eli se on siellä mukana. Ja länsimaisen astrologian jutut on aina synkronoinut erittäin hienosti, että nämä molemmat synkkaa tosi samaan rytmiin, niin uuden syntymän aika, keltainen aurinko siellä niin kuin vaatii hoivaamaan itseä ja omia ideoita ja päämääriä, pysymään, pitämään hyvin tiukasti omat rajat ja rakastamaan itseä ja keskittymään siihen omassa voimassa pysymiseen, itsen hoivaamiseen. Länsimaiselta kartalta tulee rakkausviikko, jossa on hyvin samat teemat ja jotakin niin kuin hyvin kauaskantoista Venus-tyylistä niin kuin luovuuden ja rakkauden energiaa, niin kun nämä kaikki nyt latautuu tuohon ensi viikkoon ja niillä lähdetään synnyttelemään ihmiskuntaa ja itseämme uusiksi, niin kyllä nämä energiat ainakin on sellaiset, että ja ainekset, että meillä on kyllä mahdollisuus saada täällä aikaiseksi vaikka mitä. Kyllä. Tätä toivomme. Ja toisaalta niin kuin se, että tämä naisvoittoinen hallitus, niin heillä on ihan selvästi ollut kuitenkin tämmöinen niin kuin hoivaava ote tähän asiaan. Eli ei ole lähdetty kylmän talouden ja kylmän järjen mukaan, vaan että on lähdetty hoitamaan tavallaan tätä ongelmaa sitten hoitavilla energioilla. Ja sitten taas kuvaavaa on se, että kun THL on miesvoittoinen tätä se hallitus siellä ja se, joka päättää näistä asioista, niin se on aika monta kertaa jo vähän kerennyt töpeksimään tässä. Niin. Eikä siinä mitään, siis niin kuin, tämä on ollut miesten maailma. Mm. Tämä on ollut miesten maailma tai maskuliinisuuden maailma, mitä, 2000 vuotta. Mm. Täällä on ollut aikaisemmin hyvin feminiinisiä yhteiskuntia ja hallintoja. Mutta että mä näen, että me ollaan tulossa takaisin siihen feminiinisen ja maskuliinisen tasapainoon. Ja eihän se tietysti hetkessä tapahdu, vaan siellä haetaan nyt sit sitä tasapainoa ja sitähän me haetaan tietysti jokainen yksilökin itsessämme sitä feminiinisen ja maskuliinisen, koska me on totuttu toimimaan sillä meidän maskuliinisuudella, että pitää olla tehokas ja suorittava ja järjen kanssa mennään ja intuitiosta ja tunteista ei ole paljon välitelty. Niin, onko tässä jopa menty niinkin pitkälle aikaisemmin, että näitä tämmöisiä maskuliinisia energioita ja sitten tavallaan tätä siihen liittyviä ominaisuuksia, niin on jopa niinkin paljon niin kuin arvostettu, että jos niitä on nähty naisissa, niin he ovat päässeet parempaan asemaan kuin normaalilla feminiinillä niin kuin energioilla ja siihen liittyvillä ominaisuuksilla. Ja taas toisaalta niin kuin se, että kun se ei välttämättä niin kuin johda tätä meidän yhteiskuntaa ja ihmistä niin kuin oikeaan suuntaan, niin nyt ehkä joudutaan sitten kaikki miehetkin opettelemaan tavallaan sitä feminiinillä tavalla suhtautumista ja taas niihin energioihin tutustumista ja taas toisaalta niihin tunteisiin tutustumista. Että onko tässä vähän tämmöinen ihmisen oppikoulu käynnissä? No varmasti. Kyllähän tämä pistää niinku juuri sitä, kun meissä kaikissahan sitä on sitä feminiiniä ja maskuliinia ja ei se välttämättä niin kovin selkeässä tasapainossa ole päässyt olemaan. Tai sitten se hakee uutta tasapainoa ja kyllä siinä on niinku opettelua. Ja tämähän näkyy tietysti sitten esimerkiksi parisuhteissa. Että tosi usein tässä nyt on havainnut, että pitkiä parisuhteita päättyy. Okei, tässä ajassa kyllä sielusuunnitelmat ja sopimuksetkin saattaa purkautua loppua. Nekin voi mennä uusiksi. Et kun tätä meidän ihmiskunnan muistia nyt puutetaan tyhjäksi, niin siinä samalla niin tuntuu menevän sielusopimuksetkin
loppuvan tai purkautuvan ja kenties kirjoitetaan ihan uudet, jossa enemmän toteutetaan itseä vapaasti. Et jokainen luo entistä vapaammin sitä, mitä haluaa kokea tässä. Ja niin sanotut karmajutut jää myös käsittääkseni pois. Niin parisuhteessa sitten näkyy hyvin vahvasti tämä feminiini maskuliininen tasapainotus ja myös nämä sielusopimuksien katkeamiset, että tosi monelta suunnalta kuulee sitä, että pitkiä liittoja purkautuu. Ja tai sitten, että siellä parisuhteen sisällä käydään sitä, että nainen lähtee feminiinistymään ja kääntyy enemmän siihen feminiinisuuntaan, niin sitten siinä mies on helposti ymmällään ja jopa niin kuin isojen haasteidenkin keskellä, kun se tuttu ihminen alkaa muuttua nyt niin kuin eri suuntaan ja se ei olekaan enää samanlainen. Ja toki se voi käydä niin, että mies voi lähteä vahvaan kasvuun ja nainen ei tiedä enää, että miten tämän ihmisen kanssa ollaan, kun tuttu kumppani muuttuu toisenlaiseksi. Että kyllä mä näkisin, että parisuhteessa käydään ehkä jopa ne kaikista haastavimmat ylösnousemus-kasvukivut. Kasvukivut läpi, koska yksinhän sitä on helppo tehdä. Mutta parisuhteessa, kun siinä olisi tarkoitus ilmeisesti yhdessä nousta sinne uuden ajan parisuhteeseen, niin se tarkoittaa, että kummankin pitäisi olla sitoutunut siihen kasvuun ja siihen muutokseen ja siihen tietoisuuden avautumiseen. Ja se onkin sitten vähän erilainen kipakampi polkka joskus. Kyllä. Sitä joskus on mielenkiinnolla miettinyt sitä, että jos ajatellaan tätä meidän ihmistä ja sen henkistä kehitystä ja evoluutiota, niin onko tulevaisuuden ihmisessä sitten niin kuin erikseen enää maskuliinisia tai feminiinisiä energioita, vaan muuttuuko tämä kaikki johonkin uuteen, kolmanteen tämmöiseen olemuspuoleen, jossa ei enää ole sille niin kahtia jakoisia nämä energiat. Se on muuten ihan totta. Ja varsinkin nyt, kun miettii tätä meidän maailmaa noin niin kuin erilaisten seksuaalisuuden ilmenemisten kautta, että nythän puhutaan hyvinkin monenlaisista seksuaalisista suuntautuneisuuksista, ja että tähän ei enää olekaan niin kuin niin selkeä naismies maailma, vaan täällä on niin kuin hyvin monenlaisia parisuhteita, hyvin monenlaista seksuaalisuuden ilmausta jo. Et se vapautuminen näkyy ehkä just siinä ja se muutos meidän seksuaalisuudessa näkyy ehkä just siinä, että niistä puhutaan avoimesti ja ne näyttäytyy ja niitä on. No sitten tuli mieleen tämä, että aika monissa tähtijärjestelmissä saattaa olla nämä humanoidit tai olennot aika androgyynejä, eli sukupuolettomia. Mm-hmm. Että on ihan selvää, että meidän niin kuin sukupuolikäsitys on ehkä muuttumassa myös. Niin, se on mielenkiintoista. Se vaatii toki myöskin sitten tämmöistä fysiologista evoluutiota tästä niin eteenpäin, että minkälainen on ihminen sitten 200 000 vuoden päästä, että muistuttaako se humanoidia vai... Nämä on ajatuksia, joita on toki ihan hauska pyöritellä ja miettiä niin kuin sillä tavalla, että vielähän tässä joutuu varmaan muutama inkarnaatio käymään lävitse ennen kuin sen kokee. No kuule, mistä sitä tietää, jos tämä aika tällaisen nopeutuu, niin kerkeekö tässä edes käydä välillä uudestaan inkarnoitumassa, kun... Henkeä vetämässä. Niin, tiedätkö, vedetään pikakelauksella niin kuin muutama tuhat inkarnaatio, kun tämä menee nyt niin lennokkaasti jo. Niin. Mutta jos ajattelet niin kuin vaikka omaa nuoruutta, niin tähän päivään, niin miten valtava muutos on tapahtunut viimeisessä ehkä 25 vuodessa. Joo. Kaikki teknologian kehitys, kännykät, tietokoneet. Ja niin kuin monet science fiction jutut on niin kuin toteutunut. Mm-hmm. Ja
Et siitä saa oikeastaan sen perspektiivin, miten nopea se kehitys on, kun miettii, minkälainen loikkaus on tehty viimeisen parinkymmenen vuoden aikana ja minkälainen loikkaus on tehty sieltä omasta lapsuudesta, jos nyt on tämmöinen keski-ikäinen. Mm. Kyllähän se muutos on ihan käsittämätön. Kovasti sitä vaan toivoisin, että tämä tietoisuuden kehitys ja henkisten arvojen kehitys olisi vähintään yhtä nopeata kuin tämä teknologinen kehitys. Että nythän tämä teknologia niin hallitsee ihmistä ja ihminen ei hallitse teknologiaa. Juuri näin. No mehän, eikös me nyt manifestoida tässä porukalla äänen, että nyt manifestoidaan niin kuin tämä henkinen kehitys ja valon ja rakkauden kehitys niin kuin entistä potenssiin 10 kehitykseen. Kyllä. Mä oon itse taipuvainen ajattelemaan siihen, että tavallaan se, että millä tätä tämmöistä niin kuin henkistä kasvua ja kehitystä, mikä on se ydinjuttu, mikä siinä tarvii kehittyä, niin se on, mä oon itse pohtinut silleen, että se on tavallaan se oman tietoisuuden laajeneminen silleen, että me alamme saamaan havaintoja ja kokemuksia yhä niin kuin laajenevasta todellisuudesta ja tavallaan se tietoisuus on semmoinen niin kuin keskeisessä asemassa tässä meidän niin kuin elämässä, että se on se, mitä pitäisi pyrkiä jollain keinon laajentamaan niin, että se havaintomaailma ja kokemusmaailma ylittää niin kuin tavallaan ne rajat, mitä niin ei normaalisti tässä oikein ole. Joo, tai syystä. Ehkä sä voisit nyt sanoa ääneen sen nimen. Joo, maailman hengen aika. Mutta sumeni. Sumeni silmissä. Kyllä. Maailman hengen aika. Maailman hengen aika, joo, se on tämä kakkososa. Ja kolmas osa, jota kirjoitan parhaillaan, että tämä koronavirus antaa siihen hyvän mahdollisuuden vetäytyä kirjoittamaan, niin se on uusi maa ja sen aliotsikko on kahden auringon alla. Ui. Että siinä toki ajatellaan sitä kahta aurinkoa niin kuin ehkä sinällään, että ihmisen taivaalla, fyysisellä taivaalla loistaa oma aurinkonsa ja sitten taas toisaalta henkisellä taivaalla oma aurinkonsa. Mm, kyllä. Ja onhan sitä aikoinaan esitetty valokuviakin jopa ja näkemyksiä siitä, että kun uusi aika koittaa, niin meidän taivaalla poistaa 2 aurinkoa. No joo. Sininen ja keltainen. Toinen on se meidän nykyinen. Ja ruotsalaiset tykkää. Semmoinen turkoisin sininen, että se on niin kuin, että uuden ajan alkamisen tai tämä uusi maailma on syntynyt, kun taivaalla loistaa 2 aurinkoa. Okei. Okay. Ja joo. Ja sitä on sitten mietitty, että mistä se toinen aurinko siihen sitten ilmestyy. Hmm. Niin, tai sitten voisiko olla niin, että sehän on ollut siinä kaiken aikaa, mutta kun tietoisuuden laajentuessa meidän havaintokyky laajenee myöskin. Niin. Ja kaikki meidän aistit, että me pystytään näkemään, että universumi on täynnä värejä ja maailmankaikkeus on täynnä värejä, joita meidän silmä ei pysty hahmottamaan, kun meidän silmä pystyy hahmottamaan vain tietyn määrän. Mm. Että ikään kuin me nähtäisiin vain pieni osa. Kyllä, ja siitä huolimatta meillä on myöskin sisäiset silmät, jotka näyttää eri asioita. Tietoisuuden niin laajentuessa ehkä ne kuvajasta alkaa piirtymään jopa fyysisille silmille. Kyllä. Joo, nämä on mielenkiintoisia asioita toki pyöritellä. Olisiko sulla tässä ennen kuin lopetetaan niin jotain sellaista, mitä haluaisit jakaa vielä tähän loppuun? Mä ajattelin, että jos tähän puolelta pistettäisiin pelit seis ja nukkumatin luokse. Ja olisiko sulla tähän jotain tämmöistä, mitä haluaisit sanoa tässä porukalla? Sitä on ollut tänään ihan kiitettävästi täällä paikan päällä ja katsotaan edelleenkin 80, reilu 80 ihmistä kuuntelee meidän keskustelua täällä. Mutta sehän on kiva ja kiitoksia muuten kaikille kuuntelijoille, että
olette siellä vielä tähän aikaan yöstä mukanamme ja olleet kaikille, jotka ovat olleet aikaisemminkin mukana. Kyllä, ja olette olleet hyvin aktiivisia tässä chatissa tuolla. Eli siellä on hyvin paljon ollut, ja tämäkin on ollut erittäin hienoa, että teiltä on tullut paljon kysymyksiä meidän vieraille, ja se on aina tekee semmoisen mukavan mausteen, kun tulee vähän ulkopuolelta ajatusta ja kysymystä. Joo, se on tosi kiva. Mietin tässä, että mitähän tähän loppuun nytten kertoisin. Mulle tuli semmoinen jännä juttu, että mä voisin nopeasti kertoa elämäntehtävä perheestä. Nämä 20 Maija-merkkiä jakaantuu 5 erilaiseen elämäntehtävä perheeseen. Et esimerkiksi kaikki keltaiset siemenet, punaiset auringot, valkoiset taikurit ja siniset myrskyt, niin me kuulutaan tähän 5 elämäntehtävä perheeseen. Ja tämä kertoo, että mikä on se oma tehtävä tällä uudella ajalla. Niin me työskennellään perussakran kautta ja me olemme muotoon suuntautuneita. Eli meillä on tehtävänä niin kuin löytää muoto, avata ovet tähän uuteen maailmaan ja yhdistää maa ja taivas. Ei enempää eikä vähempää. No sitten jos oma Maija-syntymämerkki on punainen käärme, valkoinen koira, sininen kotka tai keltainen aurinko, niin tämä on tämmöinen polaarinen kardinaaliperhe. Kruunut sakralla ottavat tiedon vastaan ja vahvasti minään suuntautuneita, eli sisäiset prosessit vastaanottavat tiedon sieltä oman minuuden kautta, jalostavat sen ja sen jälkeen jakavat sen ulospäin ja ovat kutsumassa ihmiskuntaa koolle, yhdistävät ja vaikuttavat tämän uuden maailman syntymiseen. Toimivat siis yhdistäjinä eri ryhmille. No sitten jos oma Maija-syntymämerkki on punainen lohi, käärme, valkoinen maailma ja sillanrakentaja, sininen apina tai keltainen soturi, niin sitten kuuluu perusmaaperheeseen, kurkkut sakralla ottaa tiedon vastaan ja työskentelee. He ovat tällaisia yhteisöllisyyteen, yhteisöön suuntautuneita laatuja, suojelijoita, auttajia ja heillä on tehtävänä uuden alun luominen ja ihmiskunnan auttaminen tässä murrosvaiheesta vanhasta maailmasta uuteen maailmaan. Nämä on niitä, jotka ruokkii ja hoivaa ja ravitsee ja soturivaloa kantaa siellä. No sitten on valkoiset tuulet, siniset kädet, keltaiset ihmiset ja punaiset maat, jos on Maija-merkkisi, syntymämerkkisi, niin ydinmaaperhe, sydän chakralla työskennellään. Ja ennen kaikkea ihmisten kanssa, ihmissuhteisiin suuntautunut laatu, joka tarvii vuorovaikutusta. Ja heillä on tehtävänä jollakin tavalla vastaanottaa kosminen viesti ja sydäntietoisuuden kautta olla välittämässä tietoa eteenpäin yhteisöissä. Ja sitten on tämä 5. perhe, eli siniset yöt, keltaiset tähdet, punaiset taivaanvaeltajat ja valkoiset peilit. Niin tämä on taas tämmöinen signaali, eli viestimaaperhe. Ja he työskentelevät solarplexuksen kautta liikkeeseen suuntautuneita uudistajia, joiden tehtävänä on nämä mysteerien paljastamiset ja niiden henkisyyden mysteerien lainalaisuuden käytäntöön tuominen ja uuden maailman perustuksia ja rakenteiden synnyttäminen. No niin, siinä on oikein... Kiitoksia noista. Tässä tuli vielä kysymys tästä, että mitä on tulevina tiedossa, eli niin seuraavaksi keskiviikkona 1.4. niin meillä on täällä iltavieraana Susi Hansen, eli UFO-kontaktihenkilö Uudesta-Seelannista. Ja perjantaina jatketaan vähän samoissa merkeissä. Silloin Pohjois-Italiasta, Trentosta, niin exopoliitikko Olli Pajula. Ja sitten sunnuntaina on Bosnian pyramidimies Matti Salo. Mutta tosiaan kiitoksia Päivi sinulle, kiitoksia kaikille osallistujille chattajille ja palataan taas asiaan seuraavassa lähetyksessä. Ja nyt oikeastaan on enää jäljellä tämä perinteinen yökappale.
Kiitos minunkin puolestani kaikille kuuntelijoille ja kysyjille.